Aloitellaan tästä pikkuhiljaa meidän yhteistyöllä kannattavuutta webinaaria. Oikein paljon tervetuloa minun puolestani. Mä olen Laura Geelen MTK Satakunnasta ja täällä mun kanssa tätä webinaaria on pitämässä Seinäjoen ammattikorkeakoulusta Raisa. Sä voit sieltä heilutella. Moikka. Tänään meidän aiheena on, että millaisia mahdollisuuksia tilayhteistyö tarjoaa ja mitkä ovat tekijät onnistuneeseen yhteistyöhön. Minä olen tosiaan MTK Satakunnasta ja edustan ilmastotekoja ruohonjuuritasolla hanketta, joka on tässä järjestämässä tätä tilaisuutta. Tässä hankkeessa nostetaan esille toimia, joita maa- ja metsätalousyrittäjät tekevät ilmastonmuutoksen torjumiseksi. Ja välitetään tietoa siitä, että miten päästöä voidaan vähentää ja hiilensidontaa tehostaa. Ja sitten myös välitetään tietoa siitä, miten maa- ja metsätalousyrittäjä voisi arvioida sitä oman tilansa hiilensidontakapasiteettia. Ja lisäksi myös viestiä siitä kuluttajille. Kannattaa tutustua hankkeen nettisivuille. Ne löytyy MTK Satakunnan nettisivuilta sieltä. Siellä on paljon tietoa koottu tästä hankkeesta. Sitten Raisa voi kertoa heidän hankkeestaan. Kyllä, moikka kaikille munkin puolesta. Mä oon tosiaan Raisa Leppänen ja tulevaisuuden ilmastoviisas maataloustuotanto Etelä-Pohjanmaalla, eli TIME-hankkeesta. Ja tosiaan mukana järjestämässä yhteistyössä nyt sitten tätä yhteistyöhön liittyvää webinaaria. Ja TIME-hankkeessa me meidän pilottitilojen kanssa haetaan tämmöisiä hyvin käytännönläheisiä ja eri tiloilla toimivia ratkaisuja tämmöisen ilmastoviisaaseen viljelyyn. Painopiste meillä on siellä peltomaassa, mutta haetaan näkökulmia myös sitten kotieläintuotannon ja tilan energiatehokkuuden parantamiseen. Ja hankkeen pilottitiloja tosiaan toteutetaan tällaisia erilaisia hiiliviljelyn toimia, joiden avulla me pyritään sitten parantamaan maan kasvukuntoa ja lisäämään kasvien hiilensidontaa ja vähentämään niitä päästöjä. Ja viime kasvukaudella meillä oli kokeilussa muun muassa erilaisia kerääjäkasveja, millaisia vaikutuksia kerääjäkasveilla on tai millaisia mahdollisuuksia tai haasteita niiden viljely voi tuoda tullessaan. Tai sitten esimerkiksi, että millaisia vaikutuksia nurmen niittokorkeuden säädöllä saadaan aikaan. Tai sitten esimerkiksi, jos yhden vielä tuolta mainittisi, niin että minkälaisia lannoitusvaikutuksia saadaan biokaasulaitoksen lantapohjaisella mädätteellä verrattuna sitten esimerkiksi liet- tai väkilannoitukseen. Ja totta kai tuloksia näistä on aina mukava saada esille ja niitä me haetaan muun muassa biomassa- ja satonäytteiden avulla ja sitten hyödynnetään vähän droneja ja tehdään kuoppatestejä, mutta että yksi meidän tärkeimpiä tuloksia on ehdottomasti se, että miten ne meidän pilottitilalliset viljelijät kokee nämä toimenpiteet ja minkälaisia havaintoja he niistä tekee ja miten ne siellä tiloilla käytännössä toteutuu. Ja tätä hanketta rahoittaa maa- ja metsätalousministeriö ja TIME-hanke kuuluu hiilestä kiinni ilmastotoimenpidekokonaisuuteen. Ja toteuttajina tässä on tosiaan yhteistyössä Seinäjoen ammattikorkeakoulu ja Kurikan kaupunki. Ja totta kai ihmeessä myös meidän kanavat seurantaan lisätietoja löytyy nettisivuilta tuolta projektit.seam.fi sieltä TIME-hanke. Ja lisäksi me ollaan myös tuolla sosiaalisen median puolella. TIME-hanke löytyy Facebookista ja Instagramista, että ottakaa ihmeessä kanavat seurantaan. Mutta lämpimästi tervetuloa myös mun puolesta tähän meidän tämän päivän mielenkiintoiseen webinaariin. Kiitos Raisa. Siinä oli lyhykäisyydessään esittelyt meidän hankkeista. Ja nyt me voitaisiinkin sitten mennä ihan itse aiheeseen. Nyt Juhakin on tullut linjoille. Tervetuloa Juha Helenius, agroekologian professori Helsingin yliopistosta. Juha tulee kertoa meille, miksi yhteistyö on järkevää agroekologisen symbioosin toimintatavassa. Olepas hyvä, Juha, saat aloittaa. Joo, kiitoksia. Mä jaan täältä sen esityksen. Kiitos järjestäjille kutsusta ja on hauska nähdä, Laura, sinua. Pitkästä aikaa. Mä en tunnistanut sun uuden sukunimen vuoksi, mutta olet tullut siis pitkän tien siitä, että teit tutkimusta myös Namibiassa ja nyt oot sitten siellä Kyllä. Satakunnassa. Satakunnassa, niin. Joo.
Hyvä juttu, kiitoksia kutsusta. Ja tosiaan, niin mä jaan nyt seuraavaksi täältä mun esityksen. Mä muokkasin vähän tota kutsussa ollutta otsikkoa, niin vastaamaan ehkä paremmin sitä, mistä mä osaan puhua, että kun tämä yhteistyön kulmakivi, jos mietitään, niin sitä voi lähestyä ja ehkä yleensä lähestytty vähän muista näkökulmista, mutta mä niin kuin haluaisin lähteä siitä, että tänään puhutaan paljon Kari Koppelmäenkin esitys ja sitten myöskin Matti Arfmanin esitys, niin niissä keisinä on tämä Palopuron akroekologinen symbioosi, jota on tutkittu, niin se on hieno nimi, mutta se tässä varmaan esityksen aikana selviää, mitä se konkreettisesti on tämä akroekologinen symbioosi, mutta olennaista tässä on tämmöinen niin kuin kestävyyspolulle siirtyminen sillä tavalla, että se olisi niin kuin myös sitten maatilataloudellisesti kannattavaa. Ja tähän kuvioon liittyy tietysti sitten niin kuin yhteistyö erilaisten toimijoiden kanssa, niin siitä mä haluaisin puhua. Eli lähtin tästä kestävyyspolun niin kuin vaatimuksista, että minkälaisiin asioihin pitäisi jatkossa niin kuin päästä kiinni. Ja nythän tämä on sikälikin ajankohtaista, että nämä kestävyyskriteerit tulee yhä enemmän myös maatilojen niin kuin investointipäätöksiin vaaditaan niin kuin näitä, ja tulee näitä raportointeja. Eli tämä kestävyysajattelu on kyllä sellainen tärkeä teema, joka sitten tässä otetaan niin kuin meidän alalla, maatalousalalla haltuun yhä paremmin. Okei, eli lupasin siis tämmöistä kestävyys, että minkä takia kestävyyskysymysten ratkomisessa niin kuin nyt tämmöinen yhteistyömalli voisi olla hyvä. Ja mitä tämä kestävyyspolku sitten tarkoittaa, niin mä lähtisin tästä ympäristöllisestä kestävyydestä liikkeelle. Ja lyhyesti perustella sitä, tässä on tämmöinen, siis, että miksi tämä ympäristöllinen kestävyys on semmoinen niin kuin kestävyyden perusta, jonka päälle sitten tämä muut kestävyyden ulottuvuudet niin rakentuu. Niin kuin tässä kuvassa on tämmöinen kakkumalli näistä yhdistyneiden kansakuntien kestävän kehityksen tavoitteista, jotka lähes kaikki jäsenvaltiot on niin kuin vahvistanut ja ottaneet, toisin sanoen niin kuin ottaneet velvollisuudekseen edistää omissa valtioissaan näiden tavoitteiden saavuttamista. Suomessa on kestävän kehityksen toimikunta ja se on suoraan valtioneuvoston alaisuudessa. Ja se raportoi sitten noille valiokunnille myös eduskuntaan, että mitä on saatu aikaan niin kuin kestävässä kehityksessä, tai siis hallitus raportoi. Eli tämä on ihan varteenotettava ja tällä hetkellä näitä tavoitteita on 17. Ja tämä kakkumalli niin kuin symboloi sitä, että täällä pohjalla ikään kuin perustana kaikille muulle on nämä, niin kuin ne on tässä YK-julistuksessa muotoiltu, nämä 4 kestävyystavoitetta. Eli suojellaan elämää maalla, suojellaan elämää vedessä, huolehditaan puhtaasta vedestä ja huolehditaan ilmastosta. Tuo elämä maalla ja vedessä pitää sisällään tämän viime aikoina niin kuin tämän ilmastokysymyksen rinnalle nousseen biodiversiteettikysymyksen. Sitten samalla kun tässä niin kuin on kuvattu se, miten viime kädessä ihmisen elämä täällä maapallolla riippuu tästä luontoperustasta, niin samalla tämä ei vähättele sitä, että nämä yhteiskunnalliset ja taloudelliset kestävyystavoitteet täytyy voida saavuttaa. Ja nyt kun me ollaan, tässä puhutaan maatilatalouden yhteydessä näistä asioista, niin me ollaan liiankin tietoisia kaikki siitä, että tässä elintarvikejärjestelmässä niin kuin maatilatalous on tällä hetkellä se taloudellisesti kaikkein ahtaimmalla, mikä on aika hurjaa siinäkin mielessä, että se maatilatalous muodostuu
maatilayrityksistä, yksittäisistä usein perheyrityksistä, ja koettelee sillä tavalla niin kuin tosi rajusti näitä tätä alaa. Mutta joo, tämä tästä taustasta. Sitten jokunen asia, kun tässä korostuu tässä meidän tämän päivän teemassa nämä ympäristövastuukysymykset, niin mikä on ruokaketjun osuus ympäristömuutoksen tämmöinen, mistä on hyvä olla selvillä. Ja sitten missä muutoksissa, mistä ympäristömuutoksista puhutaan, niin ruokaketjun osuus ympäristömuutoksissa on kohtuullisen suuri noin globaalisti tarkastellen ja perustellen sitä kohta. Ja maatalouden osuus on siinä ruokaketjussa se keskeinen. Ja tämä niin kuin pitää ymmärtää sillä tavalla, ja siihen voi niin kuin että kun on koettu aika paljon semmoistakin, että tuottajat on kokenut, ja siitä on sitten Maaseudun Tulevaisuudessa lehdessä kirjoiteltu aika lailla niin kuin siihen sävyyn, että on niin kuin syyllistetty maanviljelijöitä, niin mä en kyllä lähde siihen kelkkaan yhtään. Et tietysti jos jokainen voi henkilökohtaisella tasolla syyllistyä, mutta minusta se on niin kuin todella turhaa. Että kysymyshän on siitä, että me kaikki ihmiset, oltiin me tuottajia tai kuluttajia tai missä tahansa rooleissa, niin joka tapauksessa me kaikki tarvitaan ruokaa. Ja maatalous niin kuin on se perusta, millä ihmiskunta ja suomalaiset ruokitaan. Suomessakin yli 90% siitä päivittäisestä ruoan energiasta ja proteiineista ja ynnä muista ravintoaineista, mitä syödään ja tarvitaan hengissä pysymiseen niin, ja terveyden ylläpitoon, niin ne tulee maataloudesta. Ne on siis maataloustuotteita. Kaikkien muiden ruoka-aineiden, metsästä kerättyjen marjojen tai kalastukseen tällaisen osuus on globaalisti ja Suomessa hyvin pieni, alle 10% kaikesta ruoasta. Eli siis maatalous todellakin ihan oikeasti ruokkii meidät kaikki ihmiset. Ja kun meitä nyt on näin paljon, niin globaalisti, kun mä näytän näitä globaaleja kuvia, niin on selvää, että kun ihmisiä on niin hirveän paljon, ihmisten kotieläimet on ylivoimaisesti suuri, 94%, vai mitä se oli, 84%, kyllä se oli 90% kaikesta nisäkkäiden massasta muodostuu, niin kuin biomassasta planeetalla muodostuu ihmisistä ja kotieläimistä ja kaikki muut eläimet, niin kuin hiiristä lepakoihin ja valaista leijoniin ja hirvistä ties mihin nisäkkäisiin, niin niiden biomassa on siis todella pieni verrattuna tähän. Ja sillä tavalla me ymmärretään se, että totta kai ruoantuotanto vaatii tosi paljon tämän planeetan ympäristöllisiä resursseja. Ja sitten niin kun vielä vähän hetki tähän, mennään sitten tähän kotimaiseen juttuun, mutta nyt mä hyppäsin vahingossa. Mä haluan jakaa teidän kanssa tämän planeettarajatarkastelun, että siis ensinnäkin semmoinen yksi asia, että aika helposti, tai siis jotkut poliittiset toimijatkin haluaa niin kuin vähätellä sitä, että niin kuin sitä suomalaisten kestävyyspolulle siirtymisen tarvetta, niin kuin sanoin, että ei ole tarvetta, koska meitä on vain 5 miljoonaa. Se on aika omituinen tapa ajatella, koska eikö jokainen ihminen maapallolla, niin kuin hänen pitäisi sen mahdollisuuksensa omien mahdollisuuksien rajoissa niin kuin, toimia, jotta tähän yhteiseen tavoitteeseen, miksi se voitaisiin niin kuin, sysätä muille. Ja se on täysin minusta kestämätön argumentti, että ei meidän tarvitse tehdä kestävyysasioita, koska meitä on niin vähän. Ja koska jokainenhan voi jollakin tuollaisella verukkeella, kaikki maailman ihmiset voi väistää sen. Ja siihen toinen argumentti, tähän on puhtaasti tämmöinen niin kuin mitattavissa oleva, että me suomalaiset, meillä on niin valtava hyvä elintaso, mikä tarkoittaa myös aineellista kulutusta ja ruokaa. Me tiedetään, että ruoasta me voidaan mittaustenkin mukaan haaskata nykyään, siis ruokahävikin muodossa. Hyvin suuri osa sellaisista ruokatarvikkeista, jos niin kuin esimerkiksi mitä ennen käytettiin ruoaksi, niin monesti edes yritetään tehdä ruokaa enää.
niin kuin sanotaan vaikka sisäelimet tai eläimistä tai jotkut vastaan. Niin meillä on niin valtava elintaso, että meidän myös tämä tämmöinen niin sanottu ekologinen jalanjälki täällä Suomessa on valtavan suuri verrattuna muihin maailman ihmisiin. Et se menee suurin piirtein melko suoraviivaisesti niin, että mitä köyhempi ihminen, sitä pienempi on ekologinen jalanjälki. Ja sillä lailla niin kuin varakkaiden ihmisten kulutus on niin suuri ja meidän suomalaisten kulutus niin suuri, että ilman muuta nämä asiat kuuluu meille. No sitten, miten kun ajatellaan kokonaista sektoria ja tuotantotapoja niin, ja tätä maataloutta, niin sitten puhutaan siitä, että miten maatalouden tuotantotapoja tulisi sopeuttaa tähän vallitsevaan tilanteeseen. Ja onko se aikaisempi tuotantotapa tai se totuttu tuotantotapa ollut riittävän kestävä. Ja tässä on tämmöinen kaaviokuva, kun nyt on ilmastopaneeli, lisäksi on tämmöinen planeettarajapaneeli, eli maailmanlaajuinen verkosto tiedetutkijoita, jotka laskee niitä ympäristömuutoksia, joista voidaan saada mitattavaa tietoa. Tässä ei ole kaikki ympäristömuutokset tässä tarkastelussa, mutta tässä on ne, joista voidaan mitata ja joille voidaan arvioida riski, että kuinka paljon ihmisen hyvinvointi ja hyvinvointi, niin kuin ihmiskunnan tässä tapauksessa hyvinvointiriski niin kuin asettuu uhanalaiseksi tai vaarantuu johtuen näistä kyseisistä riskeistä. Ja tämä tarkastelu, joka on tämmöisen Kamppelin tutkimusryhmän julkaisema joitakin vuosia sitten jo, niin on sitten tuommoinen pisteytetty alue, että noista on ne, missä niin kuin maatalouden eli globaali ruoantuotannon alkutuotannon osuus on se pisteytetty alue. Ja me nähdään, että typen liikakäyttö, fosforin liikakäyttö ja sitten luonnon monimuotoisuuden eli elonkirjon köyhtyminen on ne kolme, jotka on mennyt tälle punaiselle alueelle, joka tässä tarkastelutavassa tarkoittaa, että ne varmasti aiheuttavat suurta riskiä ihmiskunnan hyvinvoinnille, että ne tilanne on tämä. Ja nyt näissä samoissa, siis fosforityyppi, luonnon monimuotoisuus, nämä kolme, joissa ollaan niin sanotusti punaisella jo, niin kaikissa näissä maatalouden osuus tai ruoantuotannon osuus aiheuttajana on yli puolet siitä ympäristömuutoksesta, niin kuin näette tuossa tämän analyysin mukaan tästä pisteytetyllä alueella. Eli mitenkään me ei, niin kuin me maatalousalan ihmiset, me mitenkään päästä siitä, että meidän täytyy löytää tapoja elää niin kuin näissä planeettarajoissa ja päästä niin kuin sellaisiin tuotantotapoihin, jotka on kestäviä. Tämä liittyy tietysti siihenkin keskusteluun, mitä on paljon käyty muun muassa tästä luomu versus tavanomainen, niin mä sanoisin näin, että on olemassa joku kestävä tuotantotapa, jota kohden pitää päästä, ja sitä ei välttämättä tiedetä ihan tarkkaan nyt, minkälainen se missäkin, milläkin maatilalla ja milläkin alueella on, mutta se on olemassa, ja mä epäilen, että sen esimerkiksi näiden kemikaalien käyttö, tai niin kuin lannoitesuolojen ja muiden kemikaalien ja tämän tyyppiset asiat, niin ne on siinä kestävässä tuotantotavassa ainakin selvästi vähäisempiä kuin nykyisin niin sanotusti tavanomasti. Ja koska meillä on täysin murskaava tutkimusnäyttö globaalisti ja Suomesta, että nykyinen niin sanottu tavanomainen tuotantotapa ei ole kestävä ympäristöllisesti, niin on ihan selvää, että sitä ei voi myöskään asettaa vertailustandardiksi siihen, miten paljon esimerkiksi hehtaarisatoja, miten suuria hehtaarisatoja pitää saada, vaan se standardi löytyy siitä kestävästä, miten suuria hehtaarisatoja voidaan tai miten suuria eläintuotoksia voidaan tuottaa kestävästi. Se on se, niin kuin se idea, että me hakeudutaan siihen kestävään. Mä tiedän, että kaikki ajattelee, että hei, kuka maksaa palkat ja miten se ansio saadaan ja että pitää saada valtavan isot sadot. Eläintuotokset ja tämä ylipäätään kannattava. Ne on ihan relevantteja kysymyksiä, mutta sitä ratkaisua tulee lähteä hakemaan tällaisesta asetelmasta minun mielestäni. No, meillä on tämmöinen visio, josta sitten tässä puhutaan tänään. Kari esittelee enemmänkin, mutta mä niin kuin väitän, että tai esittelen tai haluan jakaa teidän kanssa tällainen, että me täytyy päästä tällaiseen vihreään ja muidenkin kuin ympäristöllisten kestävyystavoitteiden kanssa
yhteensopivaan niin sanotusti huoltovarmaan ja kotimaiseen tuotantojärjestelmään. Ja tässä niin kuin tämmöisiä ympäristöllisiä vaatimuksia on kiertotalous, mikä ruokajärjestelmässä merkitsee kasviravinteiden kierrätystä, eli kierrätysravinteiden käyttöön siirtymistä. Toinen on energiavarmuus, joka saavutettaisiin ruokajärjestelmässä ihan ruokajärjestelmän omalla energialla, joka saadaan bioenergiana kaiken maailman ylitteistä ja biomassoista kilpailematta ruoantuotannon kanssa, jos halutaan. Ilmastotehokkuus, eli hiilineutraalisuus hiilen sidonnan ja päästöjen vähentämisen kautta. Maataloudessa ihan varmasti tulee aina ruoantuotos ilmastopäästöjä, mineraalimailta, dityppioksidipäästöjä, eloperäisiltä mailta myös hiilidioksidipäästöjä jonkun verran, kotieläintaloudesta metaanipäästöjä. Ei sitä niin kuin ihmiselläkin on jalanjälkensä. Kyllä hirvenkin elämästä metsässä syntyy päästöjä. Eli tavallaan niin kuin hyväksytään se, että tämmöinen perustava asia kuin ruoantuotanto, niin kyllä se täytyy toteuttaa ja se ei voi olla niin kuin nollapäästöistä. Mutta että se voi olla huomattavan ilmastotehokasta. Sitten viljelyvarmuus, joka on itse tähän luonnonvaraan liittyvä, millä niin kuin maatiloilla tämä tuotanto toteutetaan. Ja silloin puhutaan niin kuin perustavana asiana multavan viljavan maan ylläpidosta, johon liittyy kaikki se niin kuin osaaminen ja tieto, mikä on niin kuin maan vesitalouden, maan rakenteen ylläpidosta ja sitten maan orgaanisen hiilen varaston, eli siis multavuuden ylläpito, joka sitten sitä rakennetta ja vesitaloutta myöskin ylläpitää. Eli tällainen asia. Se on nyt ollut esimerkiksi meillä mineraalimaiden viljelyssä vähän ongelma. Ja sitten tämä elonkirjoasia, joka on aika uutta kaikille ja joka on niin kuin tullut niin kuin yhä enemmän esille. Ja kuinka voidaan, niin kuin, ja tähänkin mä sanoisin heti, että viljelykiertojen monipuolistaminen, maatilan ympäristön niin kuin kokonaisvaltainen niin kuin katselu sillä tavalla, että siellä on tällaisia niin kuin puoliluonnontilaisia ympäristöjä ja sellainen yletön niin kuin siistiminen ei ole elonkirjon kannalta hyvä. Myöskin rikka kasvien sietäminen voi olla sellainen asia, joka tulee niin kuin enemmän esiin tässä. Ja silloin samalla muistetaan, että elonkirjo, eli se eliöstö, jota siellä viljelyympäristössä luonnonvaraisena esiintyy, erityisesti tietysti maaperän mikrobisto, joka on niin kuin koko viljavuuden perusta, niin, mutta sitten myös muut, esimerkiksi pölyttäjät näille hyönteispölytteisille kasveille, tuhohyönteiset, luontaiset viholliset, kaikki nämä niin on sitä luonnon monimuotoisuutta, joka myös niin kuin tuottaa palveluja tuotannolle. Että siinä niin kuin palvelee omaa tuotantoansa sitten, kun sitä toteuttaa tätä luontoystävällistä tuotantoa. Sitten on tällaisia sosiaalisia tavoitteita, niin kuin sietävyys, että ruokajärjestelmän pitää olla, nyt on koettu aikamoisia kriisejä, covidikin vähän heilutteli ruokajärjestelmää, mutta varsinkin nyt tämä sota ja tuo energiantuonnin loppuminen ja lannoitteiden tuonnin loppuminen Venäjältä nosti hyvin selväksi sen, että meillä täytyy olla sietävä järjestelmä. Ja nyt tässä visiossa, tässä mä niin kuin mun teesi ja väite on, että meidän täytyy päästä keskittyneestä hajautettuun elintarvikejalostukseen. Mä oon käyttänyt esimerkkinä sitä, että maitoa kuskataan nytten yhteen suomalaisessa mittakaavassa valtavaan meijeriin Riihimäelle, on toki muitakin meijereitä valtavasti ja koko eteläinen Suomi, kuinka varmaan pari miljoonaa suomalaista jäisi ilman maitotuotteita, jos jostakin joku vaikkapa nyt Ruotsista keksisi ampua ohjuksen siihen Riihimäen meijeriin. Eli jos tulee tällainen ulkoinenkin niin kuin tekijä. Eli kyllähän tässä on niin kuin selvästi monia tämmöisiä sietävyysnäkökohtia, jotka me on näinä hyvinä lepposina aikoina jätetty retuperälle. Sitten taloudellinen kannattavuus on ilman muuta selvä tärkeä asia kaikille osallisille. Kotimaisuus se tulee sitten sen paikallisuuden kautta, siihen sen hajautettuuden ja paikallisuuden kautta tärkeäksi. Se on nyt meillä onneksi jo valmiiksi aika hyvä niin kuin sen tuotetun ruoan määrän, mutta ei panosten osalta. Panos nimenomaan lannoitepanosten ja energiapanosten, jotka tuossa edellä tuli. Ja eli tämä 9. kohta kotimaisten panosten osalta meillä on kriittistä vajausta.
Ja nyt sitten se, mitä seuraavissakin esityksissä niin tulee tarkemmin, niin meidän tutkimusryhmä on tehnyt tällaisen tähän niin kuin vastauksena tällaisen ajatuksen. Nyt ei ole aikaa, mutta nämä diat tulee jakoon teille, niin täällä on linkit tässä lisäaiheesta, niin tästä käynnistyy tämmöinen, tai täältä blogista, mihin voi mennä, niin käynnistyy tämmöinen video. Tässä on se videon aloituskuva tai joku kuva siitä videosta kuitenkin tämä. Niin ihan vain 2 minuuttia se esittelee tämän pallopuron synkösen tussitaikureiden tekemä ihan hauska animaatio, jossa se idea tulee esiin. Ja koko homma lähtee siitä, että tässä on siirrytty tämmöiseen paikalliseen energiaomavaraiseen, tai tavoitteena siis paikallinen energiaomavarainen systeemi, johon elintarvikejalostus on myös integroitu. Eli että se tämän agroeksen symbioosin perusidea on se, että tämä elintarvikejalostus tuodaan niihin ekosysteemiyhteyksiinsä, missä se joskus on ollut silloin, kun meillä oli vielä niin sanotusti joka kirkonkylässä näitä elintarviketeollisuutta, erilaisia meijereitä, teurastamoita ja leipomoita ja niin edespäin. Jolloin me saadaan nämä ainekierrot ja tämä energian oman järjestelmän oman siis alkutuotannon ja ruoan jatkojalostuksen energiatarpeet tyydytetty siinä verkostossa, niin kuin niillä omilla biomassoilla. Ja tämä on samalla pellon hoitosysteemi, eli nämä viljavuusnäkökohdat, siis kaikki nuo edellä mainitut listatut 9 kohtaa, niin kuin meidän mielestä toteutuu näissä, kun tämä mielekkäästi tehdään. Eli kun tuo pelto toimii niin kuin biologisen typensidonnan ja nurmiviljelykierros niin kuin viljavuuden hoidon, se tuo niin kuin monihyötyinen nurmi tuottaa bioenergian raaka-ainetta, jos käytetään nurmea suoraan niin kuin semmoisella tilalla voidaan tehdä, jolle ei ole kotieläimiä, niin suoraan biokaasutuotantoon, tai sitten jos on kotieläintila, niin tähän niin kuin lantojen käyttöön, niin sehän on jo hyvinkin tuttu niin kuin käyttää biokaasu. Tuotanto ja nurmihan on silloin muutenkin viljelykierrossa, mutta tässä niin kuin erityisesti pidetään tärkeänä sitä, että hyvin suuri osa, ei kaikki, mutta suuri osa viljelykierron tarvitsemasta typestä saadaan sidottua näihin bioenergiaa, pellonhoito, rakenteen hoito, multavuuden hoito, nurmiin. Ja sillä lailla tämä biokaasulaitos sit nousee hyvin keskeiseksi tämmöiseksi tekniseksi niin kuin osaksi tällaista järjestelmää. Myöskin tämä leipomo, joka voitaisiin toimia, tai teurastamo tai meijeri, niin sen kaikki nämä ylitteet voidaan ohjata tähän biokaasutuotantoon, jolloin samalla niin kuin maatilan näkökulmasta saadaan se ravinnekierto mahdollisimman suljetuksi. Ja sitten me on toinen video, joka niin kuin hahmottelee, se on vain minuutin video, tässä tulee se linkkikin, niin hahmottelee sen suomalaisen ruokajärjestelmän, joka perustuu tällaisiin agroekologisiin symbiooseihin, eli tällaiseen niin kuin paikallisiin maatilojen ja elintarvikejalostuksen yhteistyö niin kuin solmukohtiin, jotka toimii verkostomaisesti, jolloin tämä ulkomaisen lannoitetuonnin riippuvuus saadaan tämän ravinnekierrätyksen kautta poikki. Ja sitten tämä energiariippuvuus, tuontienergiariippuvuus, fossiilisen energiariippuvuus saadaan poikki sillä itse tuotetulla energialla. Saadaan ratkaistua sitten myös näitä maaseudun hyvinvointikysymyksiä, koska tämä merkitsee sitä, että elintarvikejalostus palautuu maakuntiin sellaisinkin, jossa sitä juurikaan ei nykyisin ole, mikä sitten lisää sitä arvonlisää tuo näille alueille ja elvyttää kyliä ja maaseutuja ihan eri lailla, eikä se sitten tarvitse viljelijän siellä enää yksinään asuttaa niin sitä kylää. Ja tällaisia ajatuksia tähän siis liittyy, eli se visio on tällainen, että näitä symbiooseja on niin kuin, että ne paikalliset tuotantosymbioosit on niin kuin ympäri maata, jokainen voi olla erilainen, joku symbioosi voi tuottaa raaka-ainetta toiselle ja niin edespäin,
logistiikkakin pelaa tällä. Me on laskettu täällä samalla bioenergialla saadaan tällainen niin kuin kestävä järjestelmä. Ja tuossa on sitten videolinkki tuohon minuutin videoon, jossa on tätä havainnollistettu samanlailla tussitaikurien piirroksilla tätä ideaa. No tässä tietysti korostuu näissä siis paikallisen symbioosin rakentamisessa sitten tässä verkostomallissa tämmöinen yhteistyö ja sopiminen, ja meidän ryhmä ei ole, kun mähän olen yliopistolta siis agroekologian professori ja viittaan niin kuin ryhmällä, tutkimusryhmästä puhun, niin me ei olla tätä tutkittu, meillä ei ole valmiita reseptejä, että miten se tarvitsisi järjestää. Tiedän, että usein esimerkiksi nämä bioenergialaitokset, mitä on nämä biokaasulaitokset on tehty, niin ne on sitten päätetty tehdä osakeyhtiö, johon nämä paikalliset toimijat on sitten osakkaina, mutta usein myös paikallinen energiayritys. Elintarvikeyritykset on usein ihan itsenäisinä toimijoina. Siellä ne tekee omat sopimuksensa sitten alkutuotannon kanssa. Tai ei usein voi sanoa, mutta että se mitä on nyt lähdössä liikkeelle, on nähty, että nämä elintarvikeyritykset, jotka on sitten tietenkin pientä ja keskikoko luokkaa olevia niiden valtavan isojen sijasta, niin on sitten itsenäisiä yrityksiä, jotka tekee sitten omat sopimuksensa. Mutta sen vielä haluaisin sanoa, että toivoisin, että myös meidän niin sanotut isot elintarviketehtaat tarttuisi tähän malliin ja näkisi, että se on myös heille mahdollista, jos he ottaa kestävyystavoitteet vakavasti, kun nykyisin nämä isot sanoo, että tämmöinen hajauttaminen niin kuin ja yksikökoon laskeminen on taloudellisesti mahdotonta näiden marginaalikustannusten nousuvuokkaan. Koko kenttähän on kehittynyt tässä niin, että nämä elintarviketehtaat on niin kuin yhä isompia ja keskittyneempiä. Hyvin monella leipomoala on ehkä poikkeus ja ehkä nyt panimoala koki tällaisen boostin, että oli paljon pienpanimoita ja niin päin pois. Mutta kaiken kaikkiaan se logiikka on tämä ja se tuntuu olevan niin kiveen hakattu tällä hetkellä, mutta minä uskon, että jos nämä kestävyysasiat otetaan todella, todella vakavasti ja myös poliittinen ohjaus suuntaa tätä kehitystä tulee suuntaamaan, niin tämä tulee vakavasti harkittavaksi, että kannattaako, onko se oikeasti paras ratkaisu, että meillä on hirveän näiden suurten metropolialueiden lähelle keskittyvä elintarvikejalostusteollisuus vai olisiko se sittenkin tämmöinen hajautettu malli. Mutta kiitoksia. Tässä tämmöinen alustus. Tämä nyt varmaan jäi paljon kysymyksiä, mutta Karin esitys ehkä siitä vastaa niihin. Kiitos Juha, tosi paljon. Sitten onko meille tullut kysymyksiä chattiin tai Raisa siellä chattivastaavana voi nostella? Joo, mä voin täältä chatista nostella kysymyksiä esiin. Täällä on ainakin yksi, Janne Heikkinen on laittanut kysymyksen, että onko Suomessa muita yhtä laajoja agroekologisia symbiooseja kuin Palopuro on nyt? Ja sitten jatkokysymys, onko Suomessa valmisteilla tai valmistumassa muualle Palopuron mallilla toteutettuja agroekologisia symbiooseja? Kiitos. Se on ihan hyvä kysymys. Mekin toivottiin silloin, kun julkistettiin tämä ensimmäinen raportti ja ympäristöministeriön rahoituksella. Tämä tehtiin yhdessä Palopuron viljelijöiden, niiden maatilojen kanssa, erityisesti Markus Eerolan Nehtilän tila oli siinä, mutta myös Kari, kun esiintyy tässä kohta, hänen pieni puutarhatilansa on siinä. Ja me toivottiin, että tämä ottaisi tulta tämä malli, mutta eihän tämä nyt ole mitenkään yksinkertainen. Ja tajuttiin se, että on paljon sellaista rakenteellista, mikä tekee sen vaikeaksi. Sitten yksi, mistä varmaan Matti Arman puhuu, että ei tämä biokaasuteknologiakaan ole vielä mitenkään niin kuin sellaista takuvarmasti kannattavaa touhua. Ja myös teknologiat laahaa jäljessä, jos on tämmöisiä panostoimisia, niin kuin tämä, että yritetään ruoho syöttää, eli tehdään siitä laitoksesta niin kuin tämmöinen lehmä, peltilehmä, niin paljon helpompi. Ne toimii varmemmin, ne lietelanta-tyyppiset. Ihan tämmöistä samanlaista mallia ei ole, ja Palopurokaan ei ole toteutunut. Sinne piti tulla aluksi semmoinen uusmaalainen leipomo, jonka olisi ollut kooltaan sen kokoinen, että se olisi hyvin tuohon sopinut. Ja me laskettiin, että jos se leipomo olisi tullut, niin sitä energiaa, se olisi riittänyt sen leipomon ja näiden maatilojen niin kuin, laskennallisesti se
kilowattituntimäärä, mikä saadaan niin kuin aikaiseksi, niin olisi riittänyt näille kaikille toimijoille ja sille leipomolle, leipomon jakelullekin vielä. Ja silti siitä olisi jäänyt noin puolet siitä energiasta vielä myyntiin, niin kuin siellä nyt on tämä biokaasun tankkausasema rakennettu, kun sitä bioenergiaa tulee niin paljon, että se energian määrä on ihan huima. Mutta siinä oli muita syitä, miksi leipomo ei tullut. Tällä hetkellä sinne on tulossa elintarvikeyritys, Kari tietää paremmin, mutta tämmöistä, niin kuin, jos tämä koko konsepti olisi toteutunut, niin ei ole tiedossa. Valiollahan on omia isoja suunnitelmiaan tämän biokaasuun perustuvan kierrätyksen ja tämän tyyppisen niin kuin, kanssa. Atrialla on ollut omia omanlaisiansa ajatuksia, mitkä on tosi totta kai hienoja juttuja, että nämä isot toimijat on niitä ollut kiinnostunut. Mutta sitten mä haluaisin mainita meillekin tietysti, se ei nyt ehkä ollut sillä esikuvana, me ei niin kauheasti tiedetty edes niitä yksityiskohtia, mutta Juvan Biosonin laitoksen ympärillä toimivat maitotilat ja sitten tämä Turakkalan puutarhat, joka käyttää sen energian, on tämmöinen esimerkki jo tätä ennen olemassa olleesta tämmöisestä symbioosista. Tässä toteutuu tämä nurmiviljelyn tukeutuminen niin kuin tämän kotieläintalon kautta tietysti ja sitten tämä energiatuotanto, joka tuossa tapauksessa menee tietysti aika energiaintensiiviseen kasvihuonetuotantoon ja sitten tämä ravinnekierrätys. Ja näähän on puhunut näiden Biosonin kanssa yhteistyötä tekevien juvalaisten viljelijöiden kanssa, niin ne on valtavan tyytyväisiä siihen märätysjäännökseen lannoitteena. Et varmaan muillakin, jotka on lannoitteena käyttänyt märätysjäännöksiä, eli toteuttaa siinä ravinnekierrätystä, niin myöskin havainnut sen, että se ihan oikeasti toimii lannoitteena. Ja yksi viljelijä sanoi, että tämä toimii paremmin kuin lieteet. Jos hän laittaa omaa lietettä, niin se kasvuvaikutus ei ole niin hyvä kuin tällä mädätteellä. Se mädätte on todella hyvä lannoite. Mutta joo, ei ole tällaista sinänsä mallia vielä. Ja mä luulen, että tämä täytyisi niinku mahdollistaa myös. Ensin me luultiin, että ei muuta kuin viljelijät ja elintarvikeyrittäjät vaan tekee näitä. Mutta kyllä se pitäisi myös poliittisesti mahdollistaa, että sitä pitäisi niinku, siihen pitäisi saada niin kuin investointituet ja se täytyisi se järjestelmän muutos olla tämmöinen niin kuin kansallisen ruokastrategian tai jonkun niin kuin mukaan ohjattu. Eli aika pitkässä juoksussa varmasti tämmöinen on, jos me koskaan nähdään tämmöistä muutosta. Kiitos Juha. Siinä oli hyvä perusteellinen vastaus chatiin. Taisi just tulla myös toinen kysymys, kuinka meidän aikataulu ehdittäisikö Laura vielä tämä kysymys täältä? Ehkä me ehdittäisi se vielä nopeasti, jos saadaan nopea vastaus. Niin nopea vastaus, kyllä. Täällä Sanna Lippin kysyy, että onko mitään teoreettista ajatusta siitä, minkä suuruinen säde tai kehä tällaisen symbioosin ympärille olisi kannattavaa muodostaa, jos mukana on erilaisia elintarvikelaitoksia ja maatiloja? Tarkoitan siis etäisyyttä kilometreinä, kun huomioidaan kustannustehokkuus, päästöjen vähentäminen jne. Joo, Sannalta tosi hyvä ja tervehdys sun vanhalta proffalta täältä kanssa. Kiva täällä törmäillä tuttuihin. Niin joo, niin hyvä kysymys. Kyllä, Kari voi ehkä on valmistautunut sitäkin puhumaan, mutta se ydinhän on ne suurimmat biomassat, joita kierrätetään niin kuin biokaasulaitokseen. Olisi sitten lietteitä kotieläintaloustiloilla tai sitten nurmea näillä karjattomilla tiloilla, joille tämä biokaasulaitos on se peltilehmä siellä, niin ne suurimmat massat, niin ne niin kuin rajaa sen. Ja kyllä se on semmoista 10-15 kilometriä, jos laitat niin kuin, se laitos oikeastaan, se on niin kuin se, pistä se harpin kärin siihen laitoksen kohdalle ja sitten vedät semmoisen 10, maks 15 kilsaa sen rajan, niin se on se, niin kuin millä etäisyyksillä nyt niitä voi järkevästi kuljetella niitä biomassoja, että se kuulemma se 15kin alkaa olla aika pitkä, että siihen vaikuttaa moni asia. Totta kai myös kuljetuskustannukset, mutta on se aikakin kysymys siinä, että kuinka pitkiä kuljetusaikoja sulle tulee, kun sä lähdet viemään. Mä luulen, että näiden teollisuusyritysten osalta se ei ole ollenkaan niin rajallista, että ne voisi olla ihan hyvin vaikka kuntakeskuksissa tai tämmöisissä niin sanotusti kirkonkylillä tai kylillä nämä laitokset, koska se biomassa, mitä sieltä tulee, niin se on kuitenkin huomattavan paljon vähäisempää. Ja se logistiikkakulu ja näin, niin se on pienempi. Et tämmöinen tutina mulla on,
asiasta. Et ne ei tarvitsisi olla ihan siinä vieressä. Se, miten sit voidaan järjestää, haluaako ne, niin kuin leipomothan voisi suoraan käyttää biokaasua, sitä tuotettua metaania tai biokaasua siellä leipomon uuneissa, mitä ne on, nythän on käytetty paljon maakaasua. Ja se taas vaatii sitten ihan oman infransa, että miten se kaasu johdetaan, mutta että jos ajattelee niin kuin vaan nettoenergiaa niin kuin tuotantona niin kuin kilowattitunteina, niin kun joka tapauksessa tilat tarvii sähköä ja varmaan vielä pitkän aikaa tarvitaan kyllä muitakin polttoaineita, niin mä ajattelin sitä niin kuin semmoisena nettoenergiapelinä, missä niin kuin tämän koko systeemin yksittäisten symbioosien ja sen verkoston tase on energiapositiivinen. Ne tuottaa niin kuin bioenergiana enemmän energiaa kuin ne käyttää. Kiitos. Hyvä, kiitos. Tässä kohtaa me kiitetään Juhaa ja mennään sitten ohjelmassa eteenpäin. Tosi mielenkiintoinen puheenvuoro Juhalla ja sitten todella mielenkiintoinen puheenvuoro Karillakin tulossa. Nyt sitten meille kertoo Kari Koppelmäki, että miten päästä alkuun tilayhteistyössä. Ja nyt tässä esimerkkinä on juuri tämä palopuron symbioosi. Ole hyvä, Kari. Hienoa. Joo, hyvää huomenta kaikille ja kiitos Juhalle edellisestä esityksestä. Ja tämä varmaan sopii hyvin tähän jatkoksi, mitä Juha puhuu. Eli kertoisin teille nyt tarkemmin siitä, että miten tuo palopuron symbioosi pääsi alkuun. Vähän yrittänyt tuoda sitä yhteistyönäkökulmaa tähän esitykseen ja käyn läpi oikeastaan siitä alkuideasta siihen, mitä se on nyt tänä päivänä se symbioosi. Sitten mun esityksen jälkeen varmaankin Matti tuo sitten vähän enemmän näitä tulevaisuuden suunnitelmia, mitä tuossa palopurolla on myös tarkoitus jatkossa tehdä. Mutta aloitetaan ensin vähän taustasta, tai ennen kuin vielä mennään tähän taustaan, niin voisin kertoa vähän omasta taustasta, miten liityn tähän palopuroon. Eli olen itse täällä palopurolla asuva henkilö, ja meillä on tämmöinen pieni puutarhatila, mitä Juha mainitsi, joka on osa tätä symbioosia. Me ollaan asuttu täällä palopurolla vuodesta 2007 alkaen, ja ollut mukana tänään symbioosin toimintojen suunnittelussa oikeastaan alusta alkaen, ja on ehkä useampi erilainen hattu päässä, kun kerron tai esittelen tai pidän tätä esitystä, että on toisaalta niin kuin viljelijä, sitten on tämmöinen ehkä maaseudun kehittäjähattu ja sitten tutkijahattu, eli tällä hetkellä on sitten tutkijatohtorina Helsingin yliopiston Ruralia-instituutissa ja omat tutkimusaiheet ja kiinnostukset liittyy tämmöisiin paikallisiin alueellisiin tuotantojärjestelmiin, ja kun puhun paikallisella, niin nimenomaan se, että se on niiden paikallisten resurssien kestävää hyödyntämistä, siihen perustuvaa tuotantoa maatilatasolta sitten aina ruokajärjestelmätasolle. Mutta tausta oikeastaan tälle niin kuin hankkeelle, että miksi palopurolla on alettu kehittää tämmöistä ravinne-energiavarasta tuotantomallia, niin liittyy siihen, että Knehtilän tila, jonka naapurissa asutaan, eli Knehtilän tila on tämmöinen melko suuri luomukasviviljelytila, lähes 400 hehtaaria peltoa, joka siirtyi luomuun vuonna 2010. Ja siinä niin kuin luomukasvintuotannossa, ollaan siis Hyvinkäällä, jossa ei juurikaan karjataloutta ole, niin luomukasvintuotannossa on hyvin merkittävä rooli näillä viherlannoitusnurmilla, jota on jopa 40% viljelykierrosta voi olla niin kuin pyhitetty tälle viherlannoitukselle, jonka tehtävänä on sitoa ilmakehästä typpeä ja parantaa maan kasvukuntoa. No toisaalta nähtiin, että se viherlannoitusnurmi on myös aika semmoinen, ei ehkä kauhean tehokasta resurssien käyttöön, koska se on pois ruoantuotannosta. Ja sitten se ravinteiden siirto sieltä nurmesta ei välttämättä ole kaikkein tehokkainta sille seuraavalle viljelykasville. Eli nähtiin, että se viherlannoitusnurmi biomassa voisi olla hyvä tämmöinen raaka-aine energiantuotantoa. Naapuriviljelijä Markus Eerola oli pitkään ollut kiinnostunut biokaasun tuotannosta. Hänen siskonsa on Lukella Elina Virkkunen, joka on biokaasututkija, niin tavallaan tämä biokaasupuoli oli tuttua
ainakin ajatuksen tasolla. Ja sitten toinen resurssi, mitä paljon paikallisesti on saatavilla täällä Hyvinkäällä, on hevosen lanta. Eli jo ennen tätä biokaasutuotantoa, niin Markus otti vastaan sinne tilalle hevosen lantaa usealta pienemmältä lähialueen tallilta ja harjoitti tämmöistä tuubikompostointia, joka oli käytännössä ehkä enemmänkin tämmöinen palvelus näille talleille, että ne pystyi järjestämään lantahuollon. Se oli siirtolava lantalana ja sitten aina tyhjennettiin säännöllisiin aikavälein se siirtolava ja tuotiin uusi tyhjä tilalle ja sitten kompostointiin se lanta. No toisaalta se hevosenlannan kompostointi siinä tuubikompostissa ei ollut kovin täydellistä ja sieltä tuli rikkakasveja paljon sen kompostin mukana, tai se ei palannut täydellisesti siinä tuubikompostoinnissa, niin sekään ei ollut ehkä kauhean niin kuin tehokas se resurssin käyttö. Eli nähtiin, että oli niin kuin paljon semmoisia raaka-aineita, joita voitaisiin hyödyntää energiantuotannossa niin, että ne kuitenkaan kilpaile sitten sen itse viljelyn kanssa, vaan päinvastoin voisi tukea sitä viljelyä, mutta palataan siihen vielä myöhemmin. No sitten toinen tämmöinen tekijä oli tuo viljelijän roolin muuttaminen. Paljon aina keskusteluissa tuli esiin se, että viljelijän rooli ruokaketjussa on aika huono, että se on vähän se pahna pohjimmainen, jolla on aika vähän neuvotteluasemaa, eli myy markkinoille siihen hintaan, mitä ostaja ostaa, ja se viljelijän neuvotteluasema oli aika huono, niin sitä kautta, osittain sitä kautta, ja sitten ehkä sattumien kautta tuli yhteys tähän leipomoon, Samsara-leipomoon, joka oli sitten kiinnostunut tavallaan palaamaan juurilleen, eli kun tämä Samsara oli aloittanut aikanaan, niin ne oli ostanut suoraan tiloilta jauhot, ja sitten kasvaneet vähän isommaksi leipomoksi, ja se yhteys sinne tiloihin oli katkennut, niin tavallaan leipomolla oli kiinnostus palata sinne juurille alkutuotantoon, ja viljelijällä oli kiinnostus lisätä yhteistyötä sen elintarvikkeiden jalostuksen kautta, ja oli ajatuksia, että voisiko sitä kautta parantaa myös sen viljelijän asemaa siinä ruokaketjussa tai ruokajärjestelmässä, ja samalla saada sellainen malli, että siitä hyötyisi niin viljelijä kuin sitten se leipomo. Siitä tuli tämä ajatus sen viljely- ja elintarvikkeiden jalostuksen yhdistämisestä. Sitten siellä on kirjoitusvirheen kerran viimeisenä maaseudun elinvoimaisuuden kehittäminen, joka oli, ehkä itsellä oli ainakin semmoinen niin kuin myös vahva motiivi lähteä edistämään näitä asioita, että kun asuu maaseudulla, niin se ei ole pelkästään semmoista tuntematonta ruoantuotantoaluetta, jossa joku naapurikylän viljelijä viljelee pellot, ja ei ole yhteyttä siihen, vaan näki, että se maaseutuasuminen voisi olla myös paljon tämmöistä moniulotteisempaa ja olla niin kuin eri toimijoita ja tehdä myös tavallaan paljon houkuttelevammaksi sen maaseudulla asumisen ja olla niin kuin kiinnostavampi paikka asua. Siihen toki liittyy sitten monia muita asioita myös, mitkä ei liity pelkästään tähän niin kuin ruoan tai energiantuotantoon. No, näitä erilaisia ajatuksia me paljon pyöriteltiin saunailloissa ja keskusteluissa, ja jossain vaiheessa tuli sitten ajatus, että tarvii ehkä niin kuin ulkopuolista apua, että emme päästä eteenpäin näistä ajatusten kanssa, että on vain hyviä ajatuksia, mutta mitään ei tapahdu, ja päätettiin sitten hakea rahoitusta, tai ennen kuin haettiin rahoitusta, oltiin yhteydessä erilaisiin niin kuin tuttuihin henkilöihin, ja yksi oli esimerkiksi agroekologian professori Juha Helenius, joka äsken piti esityksen, niin pyydettiin apua, että voitaisiko näitä suunnitelmia hankkeista, ja pidettiin sitten tapaaminen, johon kutsuttiin sitten myös ministeriöstä väkeä, ketkä tunsivat näitä rahoituslähteitä, ja eri henkilöitä miettii, että meillä on tämmöiset ideat ja ajatukset, että miten näitä pystyisi lähteä paremmin edistämään, ja sitten siihen aikaan oli tämä ympäristöministeriön RAKI-ohjelma alkanut, ja olisiko ollut sitten ympäristöministeriöstä Tarja Haaranen ehdotti, että sieltä voisi lähteä hakemaan hankerahaa, ja sitten Juhan johdolla tehtiin suunnitelma. Ja jos oikein muistan, niin tämä agroekologinen symbioosi nimi tuli osittain siitä, että kun hankehakemuksessa tai hankekuulutuksessa etsittiin hankkeita, mitkä edisti agroekologiaa ja hankkeita, mitkä edisti symbioosia, niin siitä tuli sitten sopivasti agroekologinen symbioosi, ja sillä irtosi sitten rahoitusta esiselvityshankkeeseen. Ja tämä oikeastaan nimi on ihan niin kuin kuvaava, että pyritään tämmöisiin agroekologian mukaisiin tuotantomenetelmiin, jotka perustuu paikallisten resurssien kestävään hyödyntämiseen sen sijaan, että tukeudutaan ulkopuolisiin tuotantopanoksiin yhteistyössä eri toimijoiden kanssa. Ja
otin tämän kuvan myös, että on näitä ensimmäisiä kuvia, mitä alkuvaiheessa, kun puhuttiin tästä meidän hankkeesta, niin käytettiin. Ja sitten myös tässä hakemuksessa oleva kaaviokuva, minkä Juha on tainnut tehdä, jos oikein muistan, tämä taisi olla hankehakemuksesta otettu ensimmäinen tämmöinen kuva, jossa oli suunnitelmat, että mitä me lähdettäisiin siellä palopurolla tekemään. Ja tuossa on jo noita toimijoita merkitty, eli siellä on ollut maatilapuolella kolme maatilaa, Knehtilän tämä vihannestila, sitten Mäntymän luomu kananmunatila ja sitten tämä meidän vihannestila. Ja sen lisäksi sitten oli leipomoa ja biokaasulaitossuunnitelmaa ja alkuvaiheessa oli myös biohiilen tuotantokin mukana siinä meidän suunnitelmassa. Ja ajatuksena tosiaan, että olisi tämmöinen systeemimalli, mikä tehostaisi ravinteiden tai perustuisi siihen paikalliseen ravinteiden kierrätykseen ja tuottaisi sitten ruokaa kulutukseen tehokkaammin kuin aikaisemmin. Mukana tosiaan muutama kuva niin kuin maatiloista oli alku, eli Knehtilän tila, joka on tosiaankin suuri luomukasviviljelytila. Sitten luomukanala, joka sijaitsee siinä muutaman kilometrin päässä Knehtilästä, niin siinä on yhteistyötä tämän Knehtilän tilan kanssa jo rehun tuotannossa ja lannan käsittelyssä, eli käytännössä Knehtilän tila vastaa rehuviljan tuotannosta sinne kanalaan ja sitten hoitaa lannan biokaasulaitokseen syötteeksi. Sitten tila tekee paljon yhteistyötä eri tutkimuslaitosten kanssa ja täällä on näitä ruoantuotannon ja energiantuotannon lisäksi paljon muita toimijoita. Voi olla, että on jotain unohtanut mainita, mutta esimerkiksi Pienipuro-yritys oli, joka jalosti näitä kauratuotteita granolaksi ja kaurahiutaleiksi. Sitten on kotieläinpiha siinä tilan yhteydessä, navetta ravintola, jota vuokrataan yksityisiin juhliin ja tilaisuuksiin. Ja sen lisäksi myös paljon järjestetään tämmöisiä markkinoita, maatilamarkkinoita, jossa parhaimmillaan yli 1000 henkeä käy päivässä tilalla. Ja ennen koronaa laskeskeltiin, että yhteensä näissä tiloilla eri tapahtumissa, yksityisissä ja julkisissa tapahtumissa käy noin 15 000 henkeä vuodessa. Eli se on myös hyvin aktiivinen tämmöinen sosiaalinen keskus siinä Hyvinkään lähellä. Sitten on myös teatteria ja taidepajaa siellä alueella. Ja tuossa nyt vielä muutama valokuva tästä Knehtilän tilalta. No sitten hankkeen aikana se oli 1,5-vuotinen esiselvityshanke, jonka tarkoituksena oli selvittää edellytykset tälle mallille ja löytää yhteistyökumppaneita. Niin me onnistuttiin siinä sillä tavalla hyvin, että kun alkuvaiheessa oli, kun hanke alkoi, niin oli vähän ajatus, että tämä biokaasun tuotanto on hankala taloudellisessa mielessä, että se on iso investointi maatilan näkökulmasta ja maatilalla ei ole tällä hetkellä sellaisia resursseja lähteä tekemään sitä investointia ja ottamaan riskiä uuden teknologian käyttöönotosta. Niin me löydettiin sitten hankkeen aikana paikallinen energiayhtiö Nivos Energia Oy, joka oli halukas tekemään investoinnin tähän biokaasulaitokseen. Ja hankkeen ihan loppupuolella perustettiin sitten Palopuron biokaasu Oy, joka vastaa tuosta biokaasun tuotannosta, joka on käytännössä Nivos Oy:n, eli Mäntsälän kunnallisen energiayhtiön omistama tytäryhtiö, jossa pienellä omistusosuudella on mukana sitten nämä maatilat ja teknologiatoimittaja Metener Oy. Eli kyseessä on tämmöinen panostoiminen kuivamäräytyslaitos, jossa on kaksi siiloa, jossa noin 3-4 kuukautta kerrallaan on nurmibiomassaa ja hevosenlantaa sekasi hapettomissa olosuhteissa ja tuottaa sen biokaasu, joka sitten puhdistetaan tuossa kaasun puhdistusyksikössä biometaaniksi ja viedään sitten tilalla sijaitsevalle tankkausyksikölle autojen polttoaineeksi. Ja miten jo Juha mainitsi, niin tämä leipomopuoli, joka olisi käyttänyt osan tästä kaasusta, niin leipomollekin onnistuttiin keräämään tämmöisellä joukkorahoituskampanjalla yli 100 000 euroa pääomaa leipomon rakentamista varten, mutta sitten erinäistä syistä johtuen se leipomo ei ikinä tullut Palopurolle ja nämä rahat palautettiin sitten sijoittajille takaisin. Et se ei toteutunut, mutta biokaasun tuotanto on ollut toiminnassa vuodesta 2019 alkaen. Ja tässä niin kuin
mikä jäi ehkä mainittamatta, että hankkeen niin kuin tämän biokaasutuotannon suunnittelun yhteydessä vahvana tekijänä oli myös Enertekpolis Oy ja Artmannin Matti oli kanssa alusta alkaen mukana, joka sitten pitää seuraava esityksen. Eli tässä käytettiin hankkeessa jo paljon yhteistyötä tehtiin yhteistyötä eri toimijoiden kanssa, hyödynnettiin konsultteja ja yliopistoa ja Lukea ja paikallisia toimijoita. Ja ehkä se niin kuin tärkeä oppi, mikä tässä oli, että miksi päästiin niin kuin siitä pelkästään ideasta toteuttamaan se investointi, oli myös siinä, että se idea oli lähtöisin sieltä ruohonjuuritasolta tähän biokaasun tuotantoon ja sitten yhteistyössä eri ammattilaisten kanssa lähdettiin edistämään sitä, että se ei ollut semmoinen ylhäältä alaspäin, että on idea, mikä halutaan implementoida maatilatasolla, vaan enemmänkin se idea lähti sieltä niin kuin ruohonjuurilähtöisesti ja siihen kaivattiin sitten apua ja toteutettiin se yhteistyössä eri toimijoiden kanssa. Tuossa on vielä suht nopeasti näytän niin kuin dian, että miten tämä ruoan ja energiatuotannon yhdistäminen toimii Palopurolla, eli tässä on nyt yksinkertaistettuna kuvattuna luomukasvintuotannon 5-vuotinen viljelykierto, että jos keskimäärin siellä on pari vuotta apilanurmea ja sitten viljaa, hernettä, härkäpapuja, viljaa taas, jonka yhteydessä perustetaan seuraavan vuoden nurmi, eli yksi laatikko kuvaa yhtä vuotta. Sen sijaan, että ne apilanurmet kynnetään maahan, niin ne viedään biokaasulaitokseen yhdessä sen lähialueen hevosenlannan kanssa ja kananlannan kanssa, ja sillä pystytään tuottamaan energiaa noin 70% enemmän kuin se systeemi oma energian käyttö on. Eli vasemmassa pylvässä näkyy energiantuotanto nurmesta, hevosenlannasta ja kananlannasta ja oikealla sitten energian kulutus maatiloilla, koneenergia, viljan kuivaus, muu sähköenergia plus sitten sen suunnitellun leipomon tarvitsema energia ja biokaasulaitoksen oma energian käyttö. Ja sen jälkeen, kun se energiantuotannon jälkeen mädätysjäännös pystytään kohdentamaan paremmin sinne kasveille, mitkä viljelykierrossa eniten tarvitsee niitä kasveja, niin sitten laskettiin, että pystytään kasvattaa satotasoja viljalla jopa 40% luomuviljelyssä. Ja silloin, kun on satoa, menee isompi osa siitä ravinteista, niin ravinteiden käyttö tehostuu ja sitten tuossa on typpitase ja fosforitase kuvaamassa sitä ravinnehävikkiä systeemistä, niin vasemmanpuoleinen pylväs, sininen pylväs vanhassa tilanteessa ja oikeanpuoleinen siinä, kun sitten biokaasulaitos on toiminnassa, niin ravinteiden käyttö tehostuu ja ravinnehävikkiympäristö pienenee. Eli tämä perustuu tämmöiseen niin kuin mallintamiseen ennen kuin laitos oli toiminnassa ja yhteenvetona siinä oli, että tämmöinen systeemi kuin Palopuro niin pystytään muuttamaan energian kuluttajasta energian tuottajaksi. Samalla voidaan tuottaa enemmän ruokaa kuin aikaisemmin, eli tavallaan, tai ei pelkästään tavallaan, vaan käytännössä tehostetaan myös sitä ruoantuotantoa ilman, että tuodaan lisää ulkopuolisia tuotantopanoksia ja silloin vähennetään myös ravinnehävikkiä siinä systeemissä ja pystytään lisäämään maaseudun elinvoimaisuutta. No, tämä perustui tosiaankin siihen tutkimukseen, mikä oli tavallaan laskettu ennen kuin mitä oli tapahtunut siellä Palopurolla, niin herää tietenkin kysymys sitten, että menikö kaikki niin kuin suunniteltiin, että onko tässä ollut mitään haasteita matkalla, vaan ollaanko Palopurolla nyt täysin tyytyväisiä, miten homma on toiminut. No, jos rehellisiä ollaan, niin ei. Että toki on ollut todella paljon myös haasteita tässä matkan varrella. Ja mä oon nyt tähän kerännyt muutama keskeisimmä. No, ensinnäkin biokaasutuotannossa on ollut omat haasteet, että oltaisiin saatu tuotettua se määrä energiaa, mikä on ollut tarkoitus siinä systeemissä tuottaa. Ja siinä on ollut taloudellisia haasteita tuotannon kanssa. Itse kuitenkin näen positiivisena puolena sen, että ne kaikki haasteet on sellaisia, että ne on mahdollista voittaa ja se pystytään muuttamaan, niin kuin pystytään parantamaan sitä kaasun tuotantoa ja ratkaista ne haasteet, mitkä liittyy siihen biokaasun tuotantoon. Yksi, mikä ehkä liittyy myös siihen kaasun tuotantoon ja niihin haasteisiin tässä biokaasun tuotannossa, niin liittyy myös tähän toimintamalliin. Eli tässä Palopurolla on uusi toimintamalli kyseessä, joka perustuu eri toimijoiden väliseen yhteistyöhön. Ei ole mitään yritystä tai osuuskuntaa tai yhdistystä nimeltä Palopuro agroekologinen symbioosi, vaan jokainen toimija on oma yrityksensä. Ja tämmöinen uudenlainen niin kuin tavallaan malli, jossa maatilan sisällä toimii useampi toimija, on yrityksiä
erillinen energiayhtiö, joka pyörittää sitä biokaasun tuotantoa, niin se on ehkä tuonut myös omat haasteet sen toiminnan näkökulmasta, että siinä on vielä jouduttu etsimään ehkä semmoista toimintatapaa, että kaikki olisi vähän paremmin tietoisia, että mitä tapahtuu, ja ehkä sitä pyritään jatkossa parantamaan, että se olisi ehkä enemmän se biokaasutuotanto myös sitten paikallisten toteuttajien käsissä. No sitten taas biokaasutuotantoon liittyen haaste on ollut tämä mädätteen hyödyntäminen. Sitä satohyötyä, mitä tuossa tutkimuksessa laskettiin, niin ei ole todennäköisesti saatu. Ja tähän löytyy useampia eri mahdollisia syitä. Et todennäköisesti siinä, kun se biokaasun tuotannon jälkeen se mädätteen pH on noussut hyvin korkeaksi, niin osa siitä lisääntyneestä liukoisesta typestä tai se hyöty siitä lisääntyneestä liukoisen typen määrästä menetetään siinä, että se haihtuu taivaalle. Ja tähän pyritään kanssa löytämään ratkaisuja, että mikä olisi se mahdollisimman tehokas mädätteen ravinteiden hyödyntäminen, koska laskennallisesti siinä systeemissä on kyllä tarpeeksi ravinteita tuottamaan hyvin suuriakin satoja. Mutta ensinnäkin tähän toivoisi ihan, että saisi ensin tämmöisiä viljelykokeita, missä pystyttäisiin paremmin selvittämään sen mädätteen lannoitusarvo. Mutta sitäkin toivottavasti saadaan sitten lähitulevaisuudessa lisää tietoa siitä. No sitten se elintarvikkeiden jalostuksen integrointi tähän alkutuotantoon, niin sehän ei ole vielä toiminnassa, eli leipomo ei tullut. Knehtilän tilalla oli tämmöinen pienipuro, tai on edelleenkin pienipuro-niminen yritys, joka jalostaa kauratuotteita, ja siellä on kauramylly, mutta osittain se jalostus tapahtuu alihankintana muualta, joka tulee hyvin kalliiksi ja asettaa taloudellisia haasteita sille pienimuotoiselle jalostukselle. Eli se ei ole niin kuin fyysisesti tapahdu siinä tilalla, mikä tässä meidän mallissa oli ajatuksena. Mutta tähän on kanssa nyt uusia ajatuksia, mikä liittyy sitten myös tämän niin kuin palopuron jatkuvuuteen ja tulevia hankkeita, että mitenkä jatkossa saataisiin sinne se elintarvikkeiden jalostus. Sitten toinen iso kysymys liittyy siihen, että miten ylipäätänsä pystytään jatkaa sitä viljelyä palopurolla, jos ja kun jossain vaiheessa tapahtuu sukupolvenvaihdos tilalla ja jos ei löydy välttämättä sitten jatkajaa tälle alkutuotannon osuudelle. Että mikä tavallaan tämmöisessä yhteistyömallissa on sitten se jatkuvuus tilanteessa, kun tulee sukupolvenvaihdos viljelijä lopettaa viljelyä eikä löydy sitä jatkajaa tilalle, niin mitenkä pystytään tämmöisiä systeemejä sitten jatkamaan, koska se on kuitenkin sitten taas sen energiantuottajan ja mahdollisen elintarvikkeiden jalostajan näkökulmasta elintärkeää, että se myös se alkutuotanto toimii siinä systeemissä jatkossa myös yli sukupolvien. Tässä oli mun esitys ja nyt voi ottaa kysymyksiä. Kiitos. Kiitos, Kari. Monipuolinen ja selkeä esitys. Raisa saa sieltä sitten nostaa, onko tullut kysymyksiä. Kiitos, Kari, munkin puolesta. Chattiin ei ole nyt tullut kysymyksiä, mutta ihan voi avata mikkiä ja jos on Karille kysyttävää, niin saa vapaasti kysyä. Sille voisi vielä tähän loppuun lisätä, että ei tule väärä kuva, että vaikka on näitä haasteita, niin kuitenkin uskon, että malli on hyvin järkevä ja toteuttamiskelpoinen, mutta tällä niin kuin alkuvaiheessa on näitä niin haasteita ja täytyy sitä, että minkälaiseksi se malli muotoutuu. Ja ehkä tämän niin tyyppisen malli yksi iso haaste liittyy myös siihen, että sitä on kauhean vaikea kopioida muualle, mitä meiltä on kysytty monesti ja haluttaisiin sille, että miten se sitten tämä malli kopioitaisiin muualle, mutta se täytyy kuitenkin aina tehdä siihen paikalliseen systeemiin sopivaksi, minkälaisia henkilöitä yrityksiä siellä on, mikä on se luonteva toimintatapa, onko siellä osuuskunta, yritys, erilliset yritykset, että tavallaan se on myös joustava, että tämä voi toteuttaa monella eri tavalla, mutta täytyy sitten, se taas tekee tavallaan haastavaksi, että jos semmoista niin kuin patenttimallia, joka pystyttäisiin eri paikkoihin suoraan siirtämään. Kiitos. Nyt täällä olisi Heleniuksen Juhalla käsi ylhäällä. Ole hyvä, Juha. Joo, minulla oli ehkä se, että niin kuin Karin esitys kävi ilmi, niin palopurolla on
haettu siihen ihan siihen symbioosiin, ihan sinne, siellä on jopa niin kuin kunta teki kaava, mahdollisti kaavapoikkeuksella sen, että sinne maatalousalueelle, kaava-alueelle tuota nyt saa sitten elintarviketeollisuutta tuoda. Se välttämättä on niin kauhean isoa teollisuutta, mutta että niin kuin mun pointti on se, että tämän tyyppisessä toimintatavassa niin se ei ole mitenkään välttämätöntä, että se elintarvikejalostus on juuri siinä jonkun tilan yhteydessä, ja niin kuin ei sekään, että se on kytkeytynyt juuri sen tilan tuotteisiin, koska mä näen, että se on ehkä liian riski sille elintarvikejalostajalle. Että se on pikemminkin niin, että mä luulen, että ne verkostot rakentuu sit, jos niitä tulisi, koska eihän tällaisten niin kuin kansan, meidän suomalaisten kautta hirveästi on merkitystä, jos on vain yksi palopuro jossain ja joku toinen biosonisysteemi juvalla. Mutta jos tästä tulee niin kuin toimintatapa, niin sit pitää ratkoa monia asioita. Ja yksi on se, että missä mittakaavassa sitten elintarvikeyritykset voisi olla, mistä ne saa raaka-aineensa, miten ne on niin kuin verkostoituneet niin kuin siis tällaisena niin kuin raaka-aineiden tuottajina niin kuin ehkä toisilleenkin ja että kuka jalostaa mitenkin pitkälle mitäkin ja missä ja niin edespäin ja mistä ne saa niin sitten ne raaka-aineet, mutta kyllä tässä niin kuin selvästi semmoinen suurempi paikallisuus on myös niin kuin esimerkiksi just oli toi Meijerin esimerkki, että ideana ei ole se, että maito edelleenkin kulkisi niin kuin joka tölkillinen niin 1000 kilometriä, että edestakaisin tai jotain tämmöistä. Sitten mulla oli se toinen ajatus, että mitä piti sanoa yleisesti ottaen, niin tästä vielä, mutta nyt se tahtoo karkailla hetkinen ajatus. Ennen kuin Juha miettii, niin olisin tähän väliin voinut tuohon kompata tuosta mittakaava-asiasta, että se oli hyvä huomio, että se ei tarkoita, että tämä konsepti olisi niin kuin tilamittakaavan konsepti. Se voi olla tilamittakaavan konsepti, mutta myös paljon isompi. Ja siinä, mikä on niin kuin tärkeää sitten miettiä, että se on kuitenkin yhteensopiva sen ravinteiden kierrätyksen, tavallaan niin kuin, että se mahdollistaa kuitenkin ravinteiden kierrätyksen. Eli jos siihen liittyy esimerkiksi kotieläintuotantoon, niin se kotieläintuotannon mittakaava täytyy olla sellainen, että se mahdollistaa sen tehokkaan ravinteiden kierrätyksen, mutta sittenhän se voi olla se jalostusyksikkö esimerkiksi useamman, niin kuin, tavallaan yhteydessä useampaan kotieläintilaan ja vaikka sieltä siellä vaikka kyläkeskuksessakin. Mutta se tavallaan, että mikä on sitten se mittakaava, että se mahdollistaa sen sivuvirtojen hyödyntämisen energiantuotantoon ja sen tehokkaan ravinteiden kierrätyksen, niin se on kanssa varmaan semmoinen, johon tarvittaisiin niin kuin lisää tutkimusta ja se vaihtelee myös paljon siitä, että minkälaisessa maatalousympäristössä ollaan, että voisi ehkä kuvitella, että jos on Pohjanmaalla tai Varsinais-Suomessa, jos on paljon peltoa ympärillä, niin voi saada niin kuin helpommin kuin jossain sitten ehkä Itä-Suomessa, jossa on paljon hajammallaan tilat ja välimatkat on pitempiä. Mutta se niin kuin täytyy muistaa, että tai niin kuin hyvä esimerkki siinä, että jos miettii sitä nykyistä suurta elintarvikkeiden jalostusta, niin se on jo niin ison mittakaavan toimintaa, että se ei enää niin kuin mahdollista sitä paikallisuutta siinä ja sivuvirtojen hyödyntämistä, että se on jo mennyt niin kuin tavallaan liian suureksi mittakaava. Joo, se on yksinkertaisesti yhteensovitettu kierrätyksen tavoitteiden ja sitten tämmöisen bioenergiaomavaraisuuden kanssa. Se oli se mun toinen pointti, oli vaan se mikä on tykännyt koittaa käyttää tilaisuuden sanoa aina näissä yhteyksissä, on se, että mun mielestä niin kuin semmoinen yksi strateginen ratkaisu, joka täytyisi tehdä sitten niin kuin ikään kuin poliittisella tasolla ja valtakunnassa, niin olisi se, että varattaisiin nämä elintarvikeketjun bioenergian tuotantoon käytettävissä olevat biomassat, niistä saatava energia, niin varattaisiin se strategisesti elintarvike niin kuin huoltovarmuuden vuoksi niin kuin elintarvikesektorin käyttöön tämmöiseen hajautettu energiatuotantojärjestelmään perustuen. Eli että ei niin kuin lähdettäisi sille linjalle, miten nyt on käytännössä jouduttu näihin maatilabiokaasulaitoksiin investoijat on joutunut tekemään, että siitä energiaa niin kuin on ensisijaisesti sitten vaan myyty liikennepolttoaineeksi. Itsekin ajelen biokaasuautolla. Mutta että mä näen, että siitä pitäisi strategisesti miettiä, miten se olisi
miten se olisi loppujen lopuksi niin kuin viisas rakentaa tämä koko homma. Joo. Kyllä, kiitos. Ei ole chatissa enempää kysymyksiä. No niin, kiitos. Kiitos Karille tässä kohtaa ja mennään sitten ohjelmassa eteenpäin. Meillä seuraavaksi sitten on Matti Arfman tulee kertomaan nyt näistä konkreettisista hyödyistä ja Matti on tosiaan tuolta Envitech Policysta. Ole hyvä Matti. Kiitoksia ja tervehdys vaan kaikille. Katsotaan vielä, että saan täältä esityksen teille. Joo, eli Arfmanin Matti Envitech Policy Oy:stä ja Kajaanista käsin on langoilla. Tässä aika hyvin jatkumona tähän pohjustukseen niin tämä, mitä Kari tuossa jo hyvin esitti tästä palopurosta, niin sitten ikään kuin näitä palopuron seuraavia steppejä ja tavallaan näitä suunnitelmia, tulevaisuuden suunnitelmia, että mitä siihen liittyen on vireillä ja myös sitten noihin haasteisiin, mitä on tunnistettu, mitkä hyvin tuossa tuli listattua, niin niihin myös sitten, niin kuin, että pyritään löytämään ratkaisuja ja tältä kautta pyrin teille sitten myös ammentamaan tätä niin kuin hyötyjä sitten yrittäjille. Ja jos tuosta nyt nappaan ensin ihan lyhyesti yksi kalvo meidän yrityksestä, jos ei ole nimi tuttu, eli tosiaan Envitech Policy Oy ollaan ja 15 toimintavuosi on meillä käynnissä ja suomalainen yritys ja täysin yksityinen toimija ollaan, eli ei ole julkista omistusta taustalla. Meillä kolmeen pääteemaan keskittyy meidän palvelut, eli energiatalous ja ympäristö. Ja käytännössä hyvin paljon lasketaan asioita, eli laskettua tietoa tuotetaan ja sitten niiden kautta asiantuntijapalveluita tuotetaan meidän asiakkaille. Ja ruokaketju on käytännössä se meidän asiakaskunta ja tosiaan visiomme päivitettiin viime vuonna ja se on meidän maailman vastuullisin ruokaketju on se meidän visio. Ja energiapuolelta jos muutaman sanan sanon, niin tosiaan biokaasu ja aurinkosähkö on siellä nuo kaksi teemaa, mitkä niin kuin keskeisenä meillä palveluissa kulkeepi ja biokaasun kautta sitten ollaan tähän aikanaan tähän palopuron symbioosihankkeeseen tultu matkaan ihan palveluntuottajana ja kohta kerron vähän tarkemmin, että mikä se meidän rooli tällä hetkellä sitten on. Ja talouspuolella tehdään maatiloille talouslaskentaa, kannattavuuslaskentaa ja sitten ympäristöpuolella niin siellä sitten hiilijalanjälki, vesijalanjälki ja biodiversiteettitarkastelut on mitä tehdään sekä elintarviketeollisuuteen että sitten tuonne ihan maatiloille. Ja ympäristöpuolella myös sitten semmoisena isona teemana, mikä on nyt oikeastaan viime vuodesta lähtien kasvanut, niin on tämä biokaasun tuotannon kestävyys. Eli kestävyyskriteerit tulee täyttää, jotta se kaasu on sitten niin kuin voidaan tulkita olevan biokaasua ja sillä voidaan täyttää Suomen uusiutuvan energian tavoitteita, niin tähän liittyen sitten ollaan myös palvelua ruvettu tarjoamaan. Ja siellä vahvasti biokaasulaitokset on tosiaan tämä asiakaskunta sitten, eli olemassa olevat ja sitten myös niin kuin suunnitteilla olevat, niin tehdään tarkastelua, että se biokaasu, mitä tuotetaan, niin se varmasti täyttää sitten kestävyyskriteerit. Eli riittävä päästövähenemä sillä saavutetaan ja sitten nämä syötteet on peräisin kestävistä lähteistä. Sepä lyhyesti niin kuin meidän yrityksestä. Ja sitten tämmöinen hirviökalvo, missä on hirveästi tekstiä, koittakaa pärjätä. Eli ensinnäkin tosiaan niin kuin tuossa Kari jo kertoi, että me ollaan palveluntuottajana silloin alkuvaiheessa oltu tähän biokaasusuunnitteluun ja investointisuunnitteluun liittyen tässä palopurohankkeessa. Nyt sitten kun
laitos sinne on syntynyt ja tuota, niin symbioosi on hyvän tovin ollut olemassa, niin sitten tuota, tuli tämmöinen tarve sitten, että tätä niin kuin symbioosia olisi tarve lähteä kehittämään ja kuten tuossa oli jo sitä puhetta, että sinne tätä leipomoa ei syntynyt silloin ensimmäisessä vaiheessa, niin tähän on sitten matkan varrella jalostunut sitten ajatus, että tämä tuota niin seuraava steppi ja tämä elintarvikejalostusosa tavallaan tätä symbioosia voisikin olla Panimo ja tähän on Panimo yrittäjä sitten tullut matkaan tähän kuvioon ja tähän sitten tuota niin useiden keskustelujen kautta sitten todettiin, että me voidaan yrityksenä lähteä tähän hankkeen vetäjäksi sillä tavoin, että haettiin tuolta Etelä-Pohjanmaan ELY-keskuksen hallinnoimasta ravinteiden kierrätyksen kokeiluohjelmasta tämmöinen toteutettavuustutkimushanke, joka on nyt meillä vireillä tässä, ja hankkeen nimi on tosiaan tuo sinisellä pohjalla oleva tuolla, eli tulevaisuuden panimo-osana palopuron symbioosia. Aika napakka aikataulu meillä on, eli kesään mennessä meidän pitäisi tämä olla niin kuin purkitettu ja tosiaan niin kuin siinä mielessä hyvä hahmottaa, että me ollaan tosiaan niin kuin yksityisenä yrityksenä tässä niin kuin hankkeen tuota niin vetäjänä matkassa ja tavallaan myös se varmaan kuvastaa myös sitä meidän uskoa asiaan, että tässähän tämä ei ole tavallaan 100-prosenttinen rahoitus tällä hankkeella, eli tässä myös sitten tuota yritys sitten niin kuin omaa taskua joutuu hieman kaivamaan kulujen muodossa, jotta saadaan hanke tehtyä. Mutta tavoitetila meillä on se, että me saadaan nimenomaan noihin tavallaan haastekohtiin, mitä Kari tuossa kuvasi, niin sinne vastauksia saadaan tätä yhteistyöporukkaa, niin heidän kanssa vietyä asiaa tiivisti eteenpäin ja sitten saadaan toteutettua malli ja myös sitten niin kuin reunaehdot sille, että kun tämmöiseen symbioosiin tuodaan uusia toiminnallisuuksia, uusia yrityksiä. Eli tässä tapauksessa nyt meillä keskiössä on tämä Panimo-yritys, niin mitä pitää ottaa huomioon, miten se vaikuttaa tähän symbioosin toimintaan, miten se vaikuttaa symbioosin taseisiin, eli miten se energia kulkee, miten siellä päästöt kulkee, ravinteet, ja miten sitten biokaasulaitoksen syötteet myös kulkee, eli kuten tuota niin olettaa saattaa, niin tämmöinen elintarviketeollisuus tai elintarvikejatkojalostusyksikkö, niin sieltä myös sitten tulee syötteitä tuonne biokaasulaitokseen lisää ja tuota niin, että minkälaisia heijasteita sillä on tähän kokonaisuuteen. Ja meidän näkymä tässä on tosiaan se, että kun siellä näitä tiettyjä kipupisteitä ja haastepisteitä on tunnistettu, niin näissä tuota pyritään ratkaisuja löytämään ja tuota niin kuin jalostamaan tätä symbioosiajattelua myös sillä tavalla eteenpäin, että kun tämmöisiä toivon mukaan Suomeen syntyy lisää, joko tämmöisessä pienemmässä mittakaavassa tai tiiviimmässä mittakaavassa tai sitten laajemmassa mittakaavassa, niin että siellä osataan sitten myös niitä haastekohtia niin kuin ottaa saman tien huomioon, kun tuota niin asiaa suunnitellaan. Eli tavallaan, jos sitä yksityisen yrityksen näkökulmaa, mitä se miettii, niin me nähdään, että tämä on toimiva ja hyvä malli, mitä toivon mukaan Suomessa päästään monistamaan. Ja tavallaan sitä kautta tässä myös niin kuin yksityisenä yrityksenä meidän kannattaa olla mukana ehdottomasti. Ja yksi tuota, niin mikä tuli tuossa mieleen heidän, etten unohda mainita, eli tuossa tuo Juvan Bios on yhtenä tämmöisenä toimivana esimerkkinä tuli jo nimenä, niin heidän toisen Jepuan biokaasu Oy:n tuolta Pohjanmaalta on toki aika iso yksikkö, mutta siinä on paljon yhtymäpintaa tähän tämmöiseen symbioosiajatteluun, että siellä on raaka-ainevirroissa on paljon alueen lantoja, paljon alueen elintarviketeollisuuden jakeita ja niistä tuotetaan biokaasua, joita hyödynnetään myös sitten niin kuin alueen elintarviketeollisuudessa
sitten sitä kaasua, mikä siellä syntyy, ja vastaavasti sitten, että esimerkiksi niin kuin lantaa tuottavat yksiköt, niin pääsevät sitä kautta tavallaan sitä ylimääräisestä ravinteesta, mikä heillä kenties sitten on, niin pääsevät sillä tavalla eroon, että se menee sinne laitokselle ja ei ole pakko välttämättä ottaa kaikkea takaisin, eli sitten se ohjataan niille pelloille sitten, mitkä sitä mädätettä tarvitsee. Niin siinä mielessä siinä on paljon niin kuin yhtymäkohtaa tähän symbioosiajatteluun, mutta se säde, jos sitä laitokselta mietitään, niin on huomattavasti isompi. Ja massamäärät on toki huomattavan isoja. Mutta sitten takaisin tähän palopuron keissiin, ja tässä oikeastaan keskeinen juttu hahmottaa tuo niin kuin, että miten nämä toiminnallisuudet nyt tässä niin kuin sijaitsee, eli nuo majoituspallukat tuolla on semmoisia, että niihin ei tarvitse tässä kohti kiinnittää huomiota, eli tässä on myös visioitu tulevaa vähän pidemmälle ja nyt niin kuin jos mietitään tilakeskusta ja sen ympärillä tosiaan tuossa on sitten viljelykset ja biokaasulaitos on sitten pikkusen erillään tuolla metsän siimeksessä ja tämmöisenä niin kuin vähän kauempaa tai niin kuin tämmöisenä layout-kuvana niin ajattelin heittää tässä välissä, koska sitten seuraavissa kuvissa tuo biokaasulaitos on pikkusen eri tavalla sijoiteltu, niin että hahmotatte, että miten tämä on tehty tämä Knehtilän tilan ympäristö. Ja tosiaan tuo biokaasulaitos on se Metenerin kuivamädätystekniikalla toimiva laitos, niin kuin Kari tuossa kuvasi. Eli sitten on tuohon pihapiiriin vähän zoomattu ja täällä alanurkassa on sitten tuo biokaasulaitos niin kuin omana pallukkanaan. Ja tässä niin kuin on tavallaan sitä Knehtilän tilan visiota ja palopuron symbioosin visiota tulevaisuudesta, että mitä toiminnallisuuksia sillä voisi olla. Ja tämä meidän hanke nyt tosiaan keskittyy vahvasti tähän 13 numeroon, eli siihen, että se panimo siihen saataisiin matkaan ja mitä vaikutuksia sillä on symbioosiin ja tähän kokonaisuuteen. Eli tästäkään ei oikeastaan tarvitse sen kummemmin niin kuin, muuta napata matkaan kuin tuo, että siellä on tuo panimon rakennus mukana pihapiirissä. No sitten päästään näihin mielenkiintoisiin kuviin, eli kun mietitään maatilan kiertotaloutta ja sitten niin mä oikeastaan voisin teille vilauttaa niin kuin ensin maatilan kiertotalous ja sitten tässä on panimon kiertotalous. Ja voisin jättää teille näkyväksi, voidaan näihin takaisin palata, jos tuntuu, että tämä viimeinen kuva on liian sekaava, mutta tästä ne on sitten yhdistettynä, eli tämä symbioosin kiertotalous. Kiertotalous ja tosiaan tästä nyt hyvin hahmottuu, että minkälaisia virtoja siellä liikkuu, eli siellä on tosiaan tuo lantavirta, tässä nyt oli tämmöinen kotieläinpiha, mutta sitten myös tältä alueelta tosiaan tulee sitä hevosenlantaa, mistä saadaan porttimaksuja laitokselle ja sitten on yhteistyötiloja tässä symbioosissa, jossa tulee esimerkiksi sitä kananlantaa, saadaan laitokselle syötettä, saadaan siitä syötepohjasta monipuolisempi ravinteita siihen lopputuotteeseen, eli siihen mädätteeseen tai lannoitteeseen. Ja sitä kautta tosiaan niin kuin myös kaasun tuottoa saadaan boostattua, eli aika usein tuo biokaasun tuotanto on myös niin, että kun sinne laitetaan lantaa ja laitetaan nurmea, niin se kaasun tuotto on parempi kuin jos kaasutettaisiin pelkkää lantaa tai kaasutettaisiin pelkkää nurmea. Eli se tavallaan yhtälö on enemmän kuin 1+1. Ja sillä tavoin niin kun tuolla lanta on hyvä näkökulma tuonne saahan matkaan. Ja sitten myös tämän kaasun tuotannon kestävyyden näkökulmasta, niin lanta on aina hyvä juttu syötteenä. Eli biokaasutuotanto, niin siinä tulkitaan niin, että lannan käsittely on paremmalla tolalla silloin, kun se kulkee biokaasulaitoksen läpi, kuin että se menisi vaan lantalan läpi sitten suoraan levitykseen.
eli aiheuttaa vähemmän päästöjä. Ja tosiaan laitos tuottaa biokaasua ja sitä myydään tuolta jakeluaseman kautta sitten niin kuin liikennepolttoaineena, mutta myös sitten Panimo tulee hyödyntämään sitä sitten niin kuin omana polttoaineenaan, eli kuluttaa sitten kuitenkin paljon energiaa, keittämisvaiheet ja valmistusvaiheet siellä, niin käytetään biokaasua ja tavoitetila on se, että kun täällä Panimolla tuotetaan sitten tuota olutta, niin siinä syntyy mäskiä ja hiivalietettä, niin ne sitten tulee myös yhtenä syötteenä tänne tuota biokaasulaitokselle. Ja tähän mennessä, miten laskennallisesti on asiaa katsottu, niin on mahdollista niin, että tuosta mäskistä ja hiivalietteestä saatu energiamäärä, niin sillä pystytään kokonaisuudessaan tuo Panimon tarvitsema energiaa kattamaan. Eli tuo tavallaan merkittävän siivun siihen myös sitä kaasun tuottoa lisää. Ja tuota niin, sitten tosiaan Knehtilän tila tässä tuottaa viljaa, mitä hyödynnetään sitten Panimolla mallasohran tuotantoon, eli käytännössä mallastus varmaan joudutaan ulkopuolella teettämään, mutta sitten, että tämän tilan tuottamaa viljaa hyödynnetään sitten tämän oluen tuotannossa. Ja sitten kun biokaasulaitos toimii, niin se tuottaa sitten lannoitetta tänne pelloille, josta tosiaan se vilja sitten tulee tuonne oluen tuotantoon, eli saadaan sieltä sitä maanparannusainetta ja lannoitetta, ja sitä kautta niin kun sisäinen kierto toimii. Ja sitten siellä on sitä viherlannoitusnurmea merkittäviä määriä, eli sitä käytetään edelleenkin syötteenä siellä biokaasutuotannossa. Eli sillä saadaan pidettyä pellot hyvässä kunnossa ja täytetään luomuvaatimukset ja tuota niin, saadaan otettua kaasua. Ja sitten taas yritykset keskenään, niin sieltä on mahdollista saada synergiahyötyjä, eli se, että on sekä Knehtilän tilalla on ravintolatoimintaa, on vierailutoimintaa, messuja, tapahtumia, niin siellä voidaan sitten niin kuin tätä Panimon tuottamaa tuotetta myydä eteenpäin, saadaan sille näkyvyyttä, ja myös sitten vastaavasti, kun Panimo saa pikkuhiljaa jalanjälkeä nimeä, niin tavallaan kun se on tässä tilan yhteydessä läheisyydessä, niin sitten kävijät voi vierailla täällä tilalla ja käydä tankkaamassa biokaasua tässä tilan yhteydessä. Eli monenlaisia hyötynäkökulmia ja näihin tosiaan nyt pikkuhiljaa päästään pureutumaan tarkemmin tämän meidän hankkeen kautta, että minkälaisia rahavirtoja täällä liikkuu, minkälaisia energiavirtoja, miten tosiaan päästöt muodostuu ja sitten yhtenä tärkeänä asiana on tämä ravinnepuoli, eli ravinteiden kierrätys ja se, että mitä lisäarvoa myös tämä Panimon tuottamat nuo mäski- ja hiivalietet tuo tuolle mädätteelle. Ja sitten tässä hankkeessa me ei siihen nyt oikeastaan niin kuin päästä vielä pureutumaan, mutta semmoinen jatkonäkymä on myös sitten, että tätä lannoitevalmistetta tai mädätettä, mitä tämä biokaasulaitos tuottaa, niin sen jatkojalostus on myös sitten niin kuin tapetilla. Siinä voisi sitten myös olla mahdollista jopa niin, että siinä olisi oma toimijansa, joka sitten tuon jatkojalostuksen hoitasi ja sitten ohjaisi sitä sitten markkinoille, saisi siitä myytävän tuotteen. Eli tämä yksi haaste, mitä Kari myös toi esille, että siinä meinaa se typpi haittua rivakasti pois siitä mädätteestä, niin siihen sitten keinoja, että miten se saadaan pysymään tuossa lopputuotteessa ja myös sitten niin, että se on semmoisessa muodossa, että sitä on järkevää
järkevää tarvittaessa myös kuljettaa vähän pidempää matkaa, että ei välttämättä muutamaa kilometriä pelkästään. Ja lisäksi täällä on sitten kunnianhimoisia tavoitteita myös täällä Panimon puolella. Täällä näkyy tämmöisiä sisäisiä kiertoja, eli jopa tavoitteena niin, että se hyödyntäisi mahdollisimman vähän ulkopuolelta tulevaa vettä, eli tuolla prosessissa mahdollisimman paljon voitaisiin hyödyntää niin kuin veden kiertoa, ja samaten sitten että hiilidioksidi, eli kun käymisprosessi tuottaa hiilidioksidia, että se voitaisiin sitten saada talteen, eli se lähellekään kaikki ei sitoudu siihen lopputuotteeseen, vaan sitä vapautuu sieltä, että se voitaisiin sitten niin kuin ottaa talteen ja jopa siitäkin miettiä sitten joko niin kuin omaan käyttöön kierrättää se tai sitten tarvittaessa jopa myytävä tuote siitäkin. Mutta tosiaan tämä Panimo nyt täällä on niin kuin yksi palanen, mikä tässä yhteydessä voisi olla, eli se alun pitäen se oli se leipomo, mitä siihen mietittiin, ja se ei toteutunut, mutta tämä nyt on jo suhteellisen niin kuin pitkällä tämän selvittely, ja tässä nähdään paljon mahdollisuuksia, mutta sitten aina tilanteesta riippuen, että minkälainen toimintaympäristö on kyseessä, niin se jatkojalostus voi olla sitten hyvinkin mielikuvituksellista. Jep, mutta nytpä en kelloa tässä näe, mutta niin siinäpä oli oikeastaan, taidan olla aika hyvin aikataulussa, niin en pitkitä tästä asiaa yhtä sen pidempään, että nyt jos on kysymyksiä, niin otan mielelläni vastaan. Hyvä, kiitos Matti. Onko tullut kysymyksiä? Kiitos munkin puolesta. Ei ole täällä chatissa kysymyksiä, että toki nyt voi avata mikkiä ja kysäistä Matilta. Hyvä tilaisuus mielenkiintoisesta aiheesta. Nopeat kysymykset ennen kuin jatketaan eteenpäin. Pakko hiikkuu väliin, kun muut miettii kysymyksiä. Että oli taas Elmitek-poliisin puolelta Matilta tosi hyvä ja samalla konkreettinen esitys. Näin just näitä asioita voisi saada menemään eteenpäin, kun ajatellaan kaikki prosessit läpi ja koitetaan saada ne kaikki hyödyt sieltä. Ja vakuuttavaa, että mä en ollut tätä kuullut eikä nähnyt aikaisemmin, niin tosi hieno hanke teillä ja toivottavasti saatte maaliin sen sitten ja Panimo aloittaa. Jes, näin me toivotaan. Kiitos. Jos ei muita kysymyksiä, niin voidaan jatkaa eteenpäin. Joo, kiitos. Kiitos Matille vielä oikein hyvästä esityksestä ja hyvät kuvat, havainnollistavat kuvat oli siellä. Mutta nyt me mennään sitten tämmöisiin viljelijäyhteistyön esimerkkeihin. Meillä on kaksi esimerkkiä, yksi Etelä-Pohjanmaalta ja yksi Satakunnasta. Niin ensin meille tulee kertomaan Tikan tilalta Tuomo Mäkinen yhteistyöstä. Hei ole vaan. Hyvä. Eli Tikan maatila on täällä Kurikassa ja luomumaitoa lypsetään kuudella robotilla. Ja me ollaan itse tultu tähän mukaan 18 vuonna ja 20 vuonna ostettu sitten lopputila, että me ollaan ihan ulkopuolisena tultu tälle tilalle ja nyt on pyöritetään sitä tässä ja meillä on 8 työntekijää tässä tilalla ja pellolla viljellään säilörehua ja palkokasvia ja viljaa ja aika pitkälle saadaan omavaraisesti tuotettua kaikkia, mutta käytetään myös vielä yhteistyötä sitten tässä lisäs. Että siinä tässä meidän yhteistyöstä nyt sitten pääasiassa on, että rehunteossa meillä on niin kuin yhteistyötä, että meillä käy tuossa toinen luomutilallinen niittämässä, me tehdään sitten taas sillä vastavuoroisesti. Meidän rehuketju käy ajamassa siellä, keräämässä siellä rehut. Sitten on toinen tila tuossa, jolle tehdään myös rehut, mutta se sitten paalaa meille sitten taas kuivaa heinää ja mitä milloinkin tarvitsee pyöräpaaliin ajaa, niin se käy sitten paalaamassa taas vastavuoroisesti siinä. Että näitä tällaisia yhteistyötä sitten on erilaisia tiloja
sitten meillä on vahva maanmiesseura tässä niin kuin yhteistyössä, sieltä me saadaan vuokrattua koneita peltopuolelle. Ja sitten me on paljon muita luomutiloja kanssa käytellään tässä. Ollaan aika hyvä kompleksi, tässä on aika hyvä keskittymä meillä luomutiloissa. Niin käytetään niitä yhteistyössä sitten lähinnä, ne tuottaa. Jotakin keskustellaan, että mitä he haluaisivat tuottaa, niin mä saan sieltä vähän, että mitä tarvitaan, niin ne viljelöö meille. Se on toki niin kuin yhteistyönä tehdään, mutta ostetaan se sitten sieltä tilalta. Ja sitten on näitä yhteistyöpeltoja, on jonkun verran tuossa yhteistyötiloja, että he hoitaa viljelystyön, mutta meiltä tulee siemenet, lannoitus ja me korjataan ja kerätään sato sitten. Että siinä tuki jää heille, mutta me saadaan niin kuin sato sieltä. Ja saadaan sekin sitten viljelykierto pyöritetään aika pitkälle meidän kautta, että on vähän integroitu meidän peltoihin, meidän viljelykiertoihin, niin saadaan se heidän peltopuoli pyörimään siinä joukossa. Ja koneyhteistyötä meillä ei sillä sinänsä suuresti, että yhteiskoneita oikein voi, että meillä on koko luokka sen verta isompi, että meillä aina kun me tehdään jotakin tiettyä työvaihetta, niin niitä hehtaaria on kuitenkin sen verran tehtävänä, että se haastaa sitten. Tai pitäisi ehkä olla, niin mä näkisin, että saman kokoisia tiloja tai jotakin, että se on että meillä, kun ne aikaikkunat tässä Suomessa on aika pieniä, mihin ajassa pitää pystyä joka asia tekemään, niin sillä lailla, että meillä on tällä lailla enemmän niin kuin, vähän niin kuin urakoinnin kautta ja urakointina, että niin siis laskutellaan, että sitä kautta tehdään enemmän yhteistyötä, että on hyvin yritetty harjata, tehdään itse paljon, mutta myös paljon käy muualta porukkaa tekemässä meillä peltotyötä peltopuolella. Ja sitten lantojenkin kanssa on lantayhteistöitä, että me saadaan oteta jonkun verran vastaan muilta tiloilta lantaa sitten vielä tällä alueella. Pystytään ottaa että ja oman lisäksi ja välillä joidenkin tilojen kanssa vähän käydään lannanvaihto, ravinnevaihtoakin, että meiltä mennään karjan lantaa ja sitten sieltä saadaan sikatilalle ja sieltä saadaan sitten sikatilalle taas tänne päin. Että sellainen yhteistyö tässä on. Meillä monen suuntaan ja luomuna nyt pitää muutenkin yrittää vähän rakentaa niitä yhteistyötä, kun sitä ei tiedä sitten. Me ei pysty kaupasta ostamaan niin helposti. Ja kun tulee huono vuosi, niin tarpeita, niin sitten olisi ainakin tiloja, joiden kanssa olisi hyvät suhteet, pystyy järkätä lisää säilörehua tai viljaa sitten, jos omat sadot menee mönkään syystä tai toisesta. Ja tällaista yhteistyötä meillä on tässä on niin kuin edeltäjä omistaja pari tehnyt ja me on jatkettu samalla systeemillä ja eikä nyt, no joku tila on ehkä tullut lisää, mutta joku on jäänyt poiskin, mutta yritänyt ja pyrkinyt siihen yhteistyöhön, että ei taitte itse yrittää kaikkia väsätä, vaan saisi sitä muualta helpottaa organisoinnissa kaikessa työvoimassa sun muus. Että mulla oli tällainen lyhykäisyydessä meidän puolelta tällainen tämä meidän systeemi. Kiitos Tuoma. Yhteistyössä on voimaa, kyllä. Kysymyksiä löytyy chatista heti jonkun verran ja voidaan vielä sitten varmasti ottaa ihan käsiä ylöskin, jos kysymyksiä riittää. Mutta täällä Janne Heikkinen kysyy, että miten yhteistyö sujuu tilojen välillä ja onko yhteisiä koneita? Siihen toki jo vähän tuossa viittasitkin, mutta miten yhteistyö on sun mielestä sujunut tilojen välillä? No meillä on kyllä sujunut hyvin. Ja on sitten pyrkinyt tähän sinne venyvään joustaa ja paukkua, että se voi sillä lailla aina sumplia, että se penui, että meillä ei ole nyt ei ole yhteisiä koneita, että on niin kuin sillä lailla, että karhotin meillä esimerkiksi on sillä lailla, että se on meidän oma, mutta se on urakootsija vetää ja se on ihan täysin urakootsijan hallus, että se ei ole meidän tontilla ja me ei itse huolla sitä, ei tee sille mitään, että se karhottimen käyttää urakoottia ja ajaa jonkun verran muille sillä, mutta pääasiassa meidän ajoja vain tässä yhteistyössä. Että siihen mä mieluusti haluaisin lisääviä panoksia laittaa, että voisin ostaa koneita, saisi hyvät urakoottijat ja ne käyttää se huoltaa, se pitää hoivaa ne vehkeet ja tällä lailla. Että se on mun mielestä niin kuin yksi parhaita, että siihen pitäisi saada enemmän. Että. Joo, se kuulostaa kyllä hyvältä ja mielenkiintoiselta. No, täällä on Jannelta vielä jatkokysymystä, että onko tullut eri puraa, milloin pelloilla pitäisi kylvät tehdä ja onko peltoliikelle onnistunut oikeaan aikaan maan kosteuden suhteen? Kyllä se onnistuu, kun ne on aika hyviä innokkaita viljelijöitä, jotka viljelyy, että kun mä vain siemenet sinne saan, niin kyllä ne melkein samaan aikaisemminkin jopa on liikkeellä, mitä me päästään omihin maihin, että ei ole sillä lailla. Joku on nyt tuossa
joka ajalla on ruvennut venymään, niin se on itse tullut lopuksi sanomaan, että hän vuokraa ne maat pois, että ei kerkiä enää tehdä. Mutta hyvin on, ei ole ollut sitä ongelmaa, että on saatu toimia. Lähinnä se on ollut ehkä meillä sitten kuomia tehdään, että saadaan lannoitteet sinne samaan aikaan. Että siinä välillä vähän haastetta, että saadaan vehkeitä tarpeeksi liikkeelle, mutta hyvin on tyytyväinen kyllä siihen. Joo. Sitten on Jannelta vielä yksi, että onko yhteistyön taloudellista puolta laskettu? On sitä. Envitech Policyn kanssa joskus jopa laskettiin, niin kyllä se vain meillä on niin, pelto on niin arvokas tässä peltopuolella, niin nuo yhteistyöpellot, niin se on niin kuin plus miinus nolla, että voisi nyt karvaan tulla kalliimmaksi, mutta kun ei ole peltoa tässä alueella saa, niin se sitten, jos sitä on, niin se maksaa niin paljon meillä se vuokraaminen, että se on niin kuin mennyt aika samaan. Kyllä. Sitten Heleniuksen Juha kysyy, että miten pärjäätte ravinteiden määrän kanssa? Riittääkö peltoala yhteistyökumppanien kanssa? Riittää. Pitäisi olla enemmän. Ravinteista on pulaa. Hyvä, kiitos. Chattiin ei ole tullut enempää kysymyksiä, mutta saa toki mikkiä avata, jos vielä tulee Tuomolle mieleen kysyttävää. Jos ei tässä kohtaa tule kysymyksiä, niin otetaan meidän toinen esimerkki Satakunnasta. Voidaan sitten lopuksi vielä jutella, jos herää kysyttävää. Niin Satakunnasta meille kertoo yhteistyöstä Marko Rautava. Olepas hyvä. Tosiaan mun nimi on Marko Rautava ja olen täällä Kukemäellä Tuomaalla maamiesseuran puheenjohtaja. Meillä on tämmöistä kohtuullisen vireitä tämmöistä koneyhteistyötä tässä maamiesseuran puitteissa, että toi. Ja voisin kertoa sen verran historiaa, että Tuomaalan kylähän on siirtolaiskylä. Sotien jälkeen tänne on perustettu 40 siirtolaistilaa ja tilat on ollut sitten varmaan semmoisia keskikooltaan suunnilleen 10 hehtaaria peltoa ja sitten on ollut metsää muutama hehtaaria. Sitten siihen metsätalouteen on liittynyt semmoinen, että Tuomaalan yhteismetsä, että tavallaan niin kuin sitä kauttakin on tullut sitten semmoista yhteistyötä sen yhteismetsän kautta. Ja tosiaan silloin sotien jälkeen tämä Tuomaalan maamiesseura on perustettu ja mä en ihan niistä alkuvaiheista tiedä, että mitä koneita siellä on siinä alkuus ollut, mutta jossain vaiheessa 70-luvun alkupuolella tai 60-luvun lopulla jo hankittiin semmoinen yksi leikkuupuimuri ja sitten 70-luvun loppupuolella tuli niin, että niitä puimureita oli sitten jo kaksi ja siihen aikaan taisi olla sitten semmoinen hinattava peru. Tuli äkkiä mieleen, mutta kyselkää. Hyvä, kiitos Marko. Kiitoksia. Ei ole ainakaan vielä chatissa kysymyksiä, mutta nyt voi varmasti avata mikkiä ja kyseistä. Mulle tuli itselle tässä semmoinen mieleen, jos ei muita kysymyksiä vielä mielessä, että onko teillä jonkinlainen tämmöinen varauskalenteri, miten näitä koneita sitten niin kuin varataan käyttöön? No joo, meillä on sillä lailla, että tavallaan näillä kaikilla koneilla on niin kuin nimetty semmoinen koneen huoltaja, hoitaja ja sitten sille niin kuin soitetaan sitten ja kysytään sitä konetta käyttöön ja sitten ehkä mikä tässä nyt on suurin ja semmoinen niin kuin meidän liikevaihdosta, kun mä sanoin, että liikevaihto on noin 40 000, niin periaatteessa siitä liikevaihdosta 30 000 tulee näistä puimureista ja niistä puinneista. Ja no mä oon itse siinä sitten tavallaan siinä puimureissa niin kuin se koneen hoitaja ja sitten ne isännät soittaa mulle ja sanoo, että sitten milloin sillä lailla puidaan ja toi. Se on niin kuin vuosien saatossa jotenkin lutviintunut niin semmoiseksi, että sitten tavallaan jotenkin, mä en tiedä, ei meillä niin kuin mitään semmoista niin kauheata virallista kalenteria semmoista on, mutta ne on vaan niin kuin lutviintunut vuosien saatossa ne asiat sillä lailla, että ne aika sujuvasti menee. Joo, hyvä, kiitos. Ei varmaan ole muita kysymyksiä täällä, eikä mikrofonit on kaikilla kiinni. Mutta varmaan voisi kysyä myös, sano vaan, kysy niin, vaan Juha. Se on samanlainen kuin tuossa aikaisemminkin kysyttiin, että onko se
koettu, että se on niin kuin se kannattava tapa tämmöinen koneyhteistyö ja tälleen järjestetty niin kuin teillä on hyvin pitkälle järjestetty se? No kyllä se on koettu sillä lailla, että itselläkin mulla on niin kuin varmaan, tai niin kuin on yli 100 hehtaaria tuota puintia ja niin kuin mä kerron ihan omasta puolestani, niin sitten väliin on miettinyt sitä sitten esimerkiksi just tuon puimurin kohdalta, että kannattaisiko ostaa omaa puimuri, mutta toi, kyllä tämä nyt kyllä sitten vaan niin kuin mä voin sillä ihan tuosta puimurista sanoa, että meillä on niin kuin siinä tuntihinta 150 euroa tunti, mutta kun me puidaan käytännössä 2 hehtaaria tunnissa, niin se on 75 euroa hehtaari hinnaksi tulee ja siinä on sitten kuitenkin jo kuljettaja sitten, niin jos vaan kaikki noita kone- ja urakointitaulukoita katsoo, niin kyllähän tämä niin kuin tämä on niin kuin oikeastaan aika halpojakin ja sitten just jotkut vaikka jyräät ja tämmöiset lantavaunut, niin kyllä se jäisi se oma käyttö niin vähäiseksi, että kyllä tämä niin kuin väkisinkin niin kuin on niin kuin järkevää. Kyllä, hyvä. Jos nyt ei tule muita kysymyksiä, niin kiitos Marko esityksestä, että kerroit meille ja kiitos myös Tuomolle, että tulitte jakamaan teidän yhteistyöstä. Mutta nyt, jos meillä ei ole muuta, onko muita kysymyksiä, vielä on minuutti aikaa webinaaria. Voi varmasti sitten ottaa yhteyttä näihin meidän puhujiinkin suoraan, jos herää vielä jotain kysyttävää tai jotain muuta. Niin. Mutta tässä kohtaa me Raisan kanssa kiitetään tästä webinaarista. Kiitos, että olitte aktiivisia ja kiitos kaikille puhujille tosi mielenkiintoisista esityksistä. Ja niin, kiitos paljon. Raisa, saat sinäkin sanoa vielä jotain. Kyllä, siinä oli hyvin sanottu. Kiitos kaikille, oli tosi mielenkiintoisia puheenvuoroja ja mukavaa, että pääsitte kaikki paikalle ja saatiin kysymyksiä ja ne aina avaa lisää näitä asioita. Niin kyllä. Kiitos muunkin puolesta kovasti. Kiitos. Kiitos.